Nyt olen. Oi vittu. Äsken sä sanoit jo, että ei sanoja, mäkin kuulin Sanoin, mutta minä olin väärässä. Tervetuloa tänne meidän liveen. Tässä on pienten teknisten vaikeuksien jälkeen, niin aloitetaan nyt live-lähetys. Ja nyt se taitaa olla ihan oikeasti livenä. Tässä on Jonetsi, terve. Ja sitten meillä on vierailevina tähtinä. Meillä on, kertoko ketä meillä on? täällä on Toukka radioa. Toukka radio. Ja sitten täällä on toi ei oo Kimpe radio, vaan täällä on Kimpe täältä Helsingistä ja Kimpe pyörittää YouTubessa perätyskanavaa, jonne tulee videota satunnaisen väliajoin ja sitten tuolla VK:ssa pyöritetään Perä TV:tä suunnilleen 1-2 kertaa kuukaudessa. Facebookissa löytyy Perä TV:lle ryhmä. Tulkaa sinne liittymään, kaivelkaa se sinne, niin sinne hyväksytään kaikki normaalijärkiset ja terveet yksilöt ilman sen kummempia. Sen kummempia turvallisuusselvityksiä. Niin. Perä TV:ltä löytyy sitten myöskin tämä YouTube-kanava, joka ei suinkaan ole Perä TV, vaan Peratus. Eli niin kuin se minun pikkukuva, minkä näitte, kun klikkasitte tähän, niin tämä on yhteislähetys nyt Perä TV:n, eli Peratus-kanavan ja Jonets 63 kanssa. Hienoa, että olette tulleet mukaan. Teitä jo sankoin joukoin siellä mukana. Tämä on älyttömän hienoa. Ja tämä tuli muuten aika yllätyksenä tämä lähetys, koska mulla ei ainakaan ollut tarkoitus pitää lähetystä tänään. Anteeksi, mitä sanoi Toukka? Tää tuli puskista mullakin tää lähetys. Joo, ja tuossa oli äänessä Toukka-radiosta. Ja Toukalla on tänään syntymäpäivät. 34 vuotta plakkarissa. 34 vuotta plakkarissa, niin se on muuten semmoinen saavutus, että minä ainakin vedän sille, että paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Toukkaa, paljon onnea vaan, and many more. Noin. Siihen on... Suurimmat killaarit ohjelmat. Mitä vittu? No niin, rauhoituhan hetkeksi. Aletaan Jonetsi puhua itse isänä. Joo, ei tässä ei ole isäntiä eikä emäntiä sen enempää. Minä olen ainut, joka on kuvassa meistä, mutta siihen on olemassa semmoinen parempi laulu minun mielestä tuohon, että Happy birthday to you, you were born in a zoo, and you look like a monkey, and you smell like one too. Yeah! Nyt pitäisi olla se just noin. Joo. Taukka, rauhoituhan vähän nyt. Mitä hakee lisää kaljaa? No käy hakemaan, mulla ei ole mikään kiire. Mutta joo, tää on tämmönen koeluontoinen lähetys. Tuossa meillä oli pikkusen teknisiä vaikeuksia näiden yhteyksien kanssa. Eli mulla on tuosta kännykän kautta nyt tulee Skypellä nämä vierailijat tähän lähetykseen. Ja käsittääkseni sinne saataisiin myöskin lisää vierailijoita. Mitä mieltä oot Kimpe, että onko linjat on vielä vapaana, elikkä annas me tuonne teen tuommoisen bannerin. Mites me teen bannerin tänne tähän? Kyllä vanha datanomi pitäisi tuo osata tehdä. Niin, mutta kun datanomi on jo niin vanha, että ei datanomi enää muista kaikkea. Ei muista kaikkea, mutta... Kippe, hei. No kerro. Et sä koneen äänessä ollenkaan? Olen, mutta mitä se tähän vaikuttaa? Et sä niinku kamerassa? Ei, kun mulla ei oo
nyt Jonetsen puhua? Joo. Ei, kertokaa vaan. Ei mitään, meni jo. Skype lähetykseen pääset. Ja tässä nyt pienistä teknisistä jutuista, mitä en mene sen tarkemmin kertomaan teille, niin jouduttiin tekemään sillä tavalla, että Perjantai Radio aloitti tämän lähetyksen Skypeessä, jolloin Perjantai Radio on se oikea. Onko se ihan oikeasti Perjantai Radio yhteenkirjoitettuna? Kyllä se näin niin kuin... Näin, joo. Näin se nyt tuntuisi olevan. Perjantai Radio tunnuksella. Noin, eli Perjantai Radio tunnuksella pääsee, missä mulla nyt tää on tää, minkä me laitan tuolla noin ja tuossa noin, tuolla me joudun sen muut siirtämään tähän. Eli tuossa Skype-lähetykseen pääsee Perjantai Radio tunnuksella. Ei noin isolle. Saanko ehdottaa yhden asian? Saa ehdottaa. Aina saa ehdottaa, mutta Niin. Saamme joillekin ehdottaa asialle. saa. Ja miksi me tehdään hangotasäätöstä, se on paljon helpompaa. Siellä pystyy liittämään kutsilinkillä ihmisiä sisään. Ai mikä? Ja kaikki ne, mitä hangoutsia Hangoutsiahan ehdottaa. Se on tosiaan, se on helpompi, mutta se ei onnistu tälleen nyt kesken kaiken alkaa tässä säätämään. Tämä pitäisi tehdä niinku suunnitella jo pitkin päivää, koska jos ei Jonetsella ole valmiuksia Hangoutsiin, niin... Valmiudet löytyy Hangoutsiin kyllä, mutta kun tämä aloitettiin tällä tavalla, niin tämä nyt jatketaan tällä tavalla myöskin. Ja ei oteta tästä... Tehdään ensi kerralla Hangoutsilla. Ei oteta mitään hirveitä paineita tässä. Tästä. Ja hei, sen verran sanon nytten ainakin ne, mitkä edellistä liveä tuossa katseli ja kuuntelivat, niin tässä livessä ei tule olemaan minkäännäköistä musiikkia. Mulla oli viime lähetykseen oli valittuna YouTubesta semmoinen, missä niinku piti olla kaikki musiikki ilman tekijäoikeusvaatimuksia, niin eikö perkele sieltä tuli sitten vaatimus siihen, että tätähän ei sitten kaupallisteta. Mutta hei, mikä siinä on teille positiivista on se, että pystytte katsomaan sen ilman mainoksia. Siinä olisi tullut 10 minuutin välein mainoksia, 6 tunnin live-lähetykseen 10 minuutin välein mainoksia, niin 6 kertaa 6, 36, noin 40 mainosta siinä, niin olisi se mulle tuonut kyllä mahtitulot, mutta mennään nyt tällä sitten. Hei, täällä on tullut viestejä. Joku kertoo, aiotko osallistua Suomen surkeimmat grillaajat -ohjelmaan? Onko semmonen ihan oikeasti tulossa? Jos on, niin ilman muuta. Suomen surkeimmat grillaajat -ohjelma. En tiedä, onko tuossa. Joku kertoo, niin joo, tosiaan. Pääkallomies 0, miekin asun Joensuussa hyvä asua. Reino Hautaajoa terve. Neitsyys on hyvin tärkeä, jep, hyvä. Missä me on neitsyistä puhuttu? No, ihan sama. Iltaa papajake. Jonets on söpö setä, sanoo Diggo. Meillä on muuten vielä 2 paljon söpömpää tuolla. Jono, se on mun Peppi-kamera sulle. Anteeksi, mitä? Eikö mun kamera sulle? Ei näy. Ei näy, joo. Ei näy. Tänne näkyy kuitenkin. Ai ja, no sinä olet aloittanut, kato sen striimin, niin ehkä se on sen takia. Tai sitten meidän pitäisi painaa jo. Jos sulla on Skype tuossa mobiilissa, niin se toimii niin eri lailla siinä. Tai sitten minun pitäisi painaa jotain tuosta, mitä en rupea painamaan, koska sitten työ hävitte molemmat sieltä. Joo. Pikkukuva ehkä näkyy tossa. Joo, ei teidän kuvat vuorottelee tässä täällä päässä. Niin,
Papa Jake sanoi, että paskaa musaa oli muutenkin. Perkele, se oli hyvää musiikkia muuten silloin edellisen kerran. Se oli jatsia ja jatsi on hyvää musiikkia. Joo. Näistä osa näistä kommenteista menee näköjään sensuroitavaksi tai ei. Tämä Papajaken tämä viimeinen kommentti oli nyt just sellainen, että tämä oli määrätty ennakkotarkistettavaksi, jonka minä sitten tästä omilla valtuuksilla hyväksyn näytettäväksi. Joo, eli nyt tällä hetkellä täytyy teille sanoa myöskin se, että Kimpe on meillä tuossa moderaattorina. Muita moderaattoreita tällä hetkellä ei ole, ja mulla on nyt semmoinen ruutu tuossa päällä, että mistä en pysty moderoimaan nähtävästikään. Eli mennään näillä. Jos teidän viestit ei tule näkyviin, niin voitte miettiä, että mikä siellä oli väärin ja laittakaa sitten uusia. Mutta näinhän nämä menee näin. Minä olen kuitenkin aika siis sillä lailla, että mä hyväksyn aika paljon niin kuin läpi. Että... Ei kaikki kannata hyväksyä läpi. Mä nyt kaikki hyväksykään, mutta mä olen aikanaan lailla niin kuin sillä niin kuin suvenneeri sillä lailla. Mä voin sanoa, että mulla tulee vaikka tappouhkauksia, on tullut edellisessä duunissa ja tällaiset menee kaikki läpi, että ei mitään. Saatana, niitä ei tarvitse hyväksyä. Ja pitäisi ottaa bänniin semmoista. Eikä. No hei, jos olisi ollut tilaisuus siihen, mutta ei puhuta parhaista työpaikoista mitään. Ei. Nyt tällä hetkellä, jos teille käy, niin luovutan puheenvuoron sitten meidän go-hosteille. Ja itse lähden käymään savukkeella. Elikkä antakaapas pojat palaa. Tuossa pikkusen mietittiin Kimpen kanssa jo vähän, että mikä olisi semmoinen hyvä ajatuspohja tälle lähetykselle. Ja molemmat tultiin kyllä, yksi asia, mistä oltiin yhteisymmärryksessä, oli tämä, että avaruutta ei kyllä käsitelty riittävän paljon viime lähetyksessä, vai mitä, Kimpe? Joo, sitä ei käsitelty riittävästi, mutta ei siitä nyt varmaan tarvi nyt siitä tehdä tänäänkään sellaista pääpuheen aihetta, jos ei se niinku keskustelu siihen avaruuteen niinku ajaudu jotenkin niinku muuten, että se on nyt vähän riippuu, että jos siellä chatissa porukka kyselee, haluaa avata avaruuskeskustelua tai kysymyksiä jostain elämästä maapallon ulkopuolella, niin voidaan ottaa nämä keskusteluun, mutta voidaan mä jutella ihan periaatteessa ihan mistä vaan täältä. Onpa hienoa, hyvää iltaa sullekin vaan. Periaatteessa ihan mistä tahansa. Näin on. Ja näin sitä tehdäänkin, että periaatteessa kaikesta jutellaan. Niin, periaatteessa vaikka ihan mansikan kilohinnoista, että mitä eri puolilla Suomeen mansikka kilolta tänä päivänä maksaa. Ja olen kuullut, että jossain Lohjalla on saanut jopa mansikkaa 5 kilon hintaan 19,90. Ja että se olisi niinku mukaan kotimaista mansikkaa vielä ja kesälahdelta asti tuotua, että onko se sitten oikeasti kotimaista? Kimpe hei. Niin, Se tiedät, tuossa Vantaalla on se mansikkapaikka Taskuan vieressä, siinä Lahden tien vieressä. Tai kun Lahden motorit. En tiedä, mutta kerro vaan lisää. Se on 49 € nyt laatikko. 5 kiloa siis. Joo, 49 €. Aha, okei. Mutta mitä itse poimii vielä? Siis itse poimien 49 € 5 kiloa. Jep. Oho. Ja sitten tuolla Lohjalla tosiaan on myyty, kuulin vaan tänään, että on myyty kotimaisena mansikkana niin kuin tosiaan 19,90. Mä itse kävin tosiaan siis Tukholmassa pyörähtämässä tässä sunnuntaina lähdettiin risteilemään
väitetään tämän Kesälahdelta asti on niinku tuotu Sitten kiva oli jostain Oishan se nyt saatu vähän lähempänäkin myytyä kyllä tuohon hintaan, kun se muuten on, se oli 30 000. No niin. Mitäs mieltä sinä olet tästä? No en tiedä, jos on jostain Espanjasta jostain... No ei nyt tarvii välttämättä Espanjastakaan olla vaan ihan... Mutta jostain ulkomailta on kumminkin, ei ole suomalaisia. Ihan Ruotsista astikin voi olla tuotu. Ei nyt suomalaisia. Ruotsissa kuitenkin Ruotsi on... Ootko huomannut, että suomalainen mansikka ja sitten ulkomainen mansikka, mikä on ulkomaille tuotu, se mansikka, mikä on tuotu Suomeen, niin onko siis mitä eroa? Nyt mä en puhunut tuosta eroista ja niin kuin tuossa just sanoin, niin Ruotsissa kun tuossa nyt käytiin ja siellä oli halpaa mansikkaa, niin huomasin vaan siinä sellaisen jutun, että siellä oli mansikat, nehän oli poimittu niin kuin puoliin raakoina. Ne oli ihan siis todella raakineita maanantaina kun ne ostin. Ne oli halpoja, mutta siinä kun ne oli vuorokauden ajan siinä niin kuin laatikossa, niin nehän oli tuossa jo tiistaiksi eli eilisen mennessä ne oli kypsynyt ihan mukavan punaisiksi. Ja nyt täytyy ottaa huomioon sinäkin, että Ruotsihan on jatkuu tuolla niin kuin eteläpäässä paljon etelämmäksi Niin on. Suomi. Mä en tiedä, että missä päin niin Ruotsia sitten mansikkaa enemmän viljellään, mutta aika useinhan on kuitenkin tämä kuvio, että Ruotsista tuodaan tässä niin kuin satokauden alussa mansikkaa Suomeen. Niin, se on kyllä ihan, se on yleistä. Joo. Joo. Jo lähti ottaa. Mitäs mieltä sä oot muuten tupakan poltosta? Kyllä mä itekin poltan niin ei siinä ole mitään miettiä. Oletko koskaan ajatellut, että lopettaisit? Tässä on vähän pakko periaatteessa. Mun terveyden kannalta pitäisi lopettaa pakko. Mielenterveyteenhän se ei vaikuta tupakan poltto millään tavalla. Mitä? Mielenterveyteen tupakan poltto niin ei vaikuta millään tavalla negatiivisesti ainakaan. Pitäisi lopettaa tupakan poltto. No, tuosta voi olla vähän montaa mieltä, mutta olitteko tietoisia siitä, että tupakkalakihan on säädetty tavoite, että vuonna 2030 tupakoivan väestön osuus olisi niin 5%. Ja sitä nyt sitten nykyinen hallitus ja tulevissa hallitusohjelmissa sitä tullaan niin seuraamaan aika tarkkaan, että toteutuuko se, että tämä on 2 euron korotus, mikä nyt on vajaa 2 korotus, siitä ottaa hetki, niin tämähän on saattaa olla tämä alkusoitto, että jos ei se tupakkakulutus käänny laskuun, niin näitä korotuksia tulee lisää. Ja mä voin sanoa, että kuukauden alusta nousi taas tupakan hinta ja alkoi se mikä lonkerot ja siiderit nousi taas. Alkoholin verran nousi ja tupakan verran nousi taas kuukauden alusta nousi. Joo. No. Paljonko nykyään tupakka-aski maksaa? Tänään mä ostin askin, niin mitähän tää maksaa? Ei tos on hintaa. Se on 7,40 pikkuaski. Ei oo hintaa. 6,70 maksaa tää. 6,70 maksaa tupakkitössi. Eli tää 40 gramman, mistä tekee 40 sätkää. Joo. Tää aski on 7,40, mikä mulla on tässä kädessä. Tää maksaa 7,40. Onko tästä kumpikaan koskaan suunnitellut, että lopettaisit tämän? On. Minä olen suunnitellut. Ja mulla on siihen niinku ihan selkeät sapluunat, että kun se arkku painetaan kiinni, niin kyllä se loppuu. Me veikkaan, että 95% varmoilla loppuu silloin. 98. Eli et ole elinaikana ajatellut
En minun eliekana. Ei tässä enää. Sitten kun Heikki lähtee, niin sitten lähtee. Hei, kertokas mulle, kun minä joskus silloin aikanaan poltin. Mä poltin sitä tupakkaa omasta mielestä aika paljonkin, parhaimmillaan pariaskin päivässä. Ja Nee. silleen ja tässä on nyt varmaan jo 15 vuotta aikaa, kun mä sen lopetin sen tupakan polton. Ja silloin kun se loppui ihan niinku kertalaakista. Mulla on niin paha, tuli pumppuun sydämeen noita rytmihäiriöitä ja mä luulin jo, että mä kuolen saatana sen tupakan takia. Ja sitä meni niinku ravintolailtapäivinä, sitä meni joskus silleen, että päivällä 1 aski ja pubissa tai baarissa meni vielä 2 askia ja parhaimmillaan paloi tupakat molemmissa käsissä. Ei kun ihan oikeesti, näin oli joskus silloin. Ja sitten kun mä sen lopetin sen homman, sen polttamisen, niin täytyy sanoa, että se oli helvetin kova juttu. Siis se oli, mä voin jälkeenpäin sanoa, että se oli kuin olisi maanpäällisen helvetin käynyt läpi. Että, mä jossain vaiheessa tuntuu, että mä tuun hulluksi. Mä tuolla vaimollekin joskus sanoin, että vittu, kun se oli töissä, mä olin kotona, että mä lähden hakkaamaan päätä seinään, että mä vittu, että mä repeen täällä. Ja sit se sanoi, nyt et ratkea, että sä oot kuitenkin niin pitkään oot jo, no ei ollut kuin vähän 3 kuukautta oli silloin mennyt. Niin että nyt et periksi anna ja no sitten, mitähän mä silloin tein? Mä lähdin vissiin muistaakseni, kun silloin ei nikotiini näitä juttuja, purkkaa ja laastaritahan ei myyty kaupoissa silloin. Mä lähdin, kun Helsingissä oli onneksi yliopiston apteekki auki, mikä on siinä Mannerheimin varrella. Oot vieläkin? On. Sinnehän mä menin sitten ja mä ostin sitä 4 milligramman Nicorette. Mä vedin sitä sellaiset mällit tonne, ihan niinku nuuskaan vetänyt kunnon purkat jauhoin molempiin alahuuliin ja ylähuuliin. Ja ai että kuule, kun se tuntui ihanalta. Niin, mutta se tulee sitten taas nikotiini yliajosta. No ei tullut kuitenkaan. Ihmeessä. Ei tullut. Kato, kyllähän se nyt osaa sylkeä pois sitten. Osaa, mutta silloin mä jotenkin niinku itselleni silloin perustelin sitä, että kun mä olin aloittanut sen nikotiinikorvaushoidon jo vähän aikaisemmin, mä olin lähtenyt pudottaa niitä annoksia vähän liian nopeasti. Joo. Niin sitten tuli tää näin, että tuli se hirveet nikotiinihimo. Jotenkin se sitten siitä niinku se taas saatiin se pahin vaihe siitä ohi. Ja mulla oli pitkään kulki niinku mukana, tiedätkö, semmonen ensiapupakkaus. Mulla oli niinku tyhjä tupakka-aski, missä oli se oli ihan niinku lapsen tyhjä tupakka-aski, missä oli 1 sykkäri ja 1 ainut tupakka mukana. Okei. Joo. Et se oli, mä pystynyt, joskus kun lähdettiin maallekin autolla ajelemaan, niin en mä pystynyt että jos se unohtui se mun tutti kotiin, niin se piti kääntyä ympäri mennä hakemaan. Joo, mutta se on sellainen tottuvuuskysymys, kun pitää aina olla joku se aski. Kyllä. Mä tiedän, se on tapariippuvuus on myös siinä niin voimakas. Mutta se, että jos joku alkaa kysyä, että minkä takia mä joskus ylipäätään aloin tupakkaa polttamaan, niin se onkin sitten ihan kokonaan toinen kysymys. Ja siihen, että se selittää niin typerä kuin olla ja voi. Ja sitä mä en nyt tässä kerro Janekkia, jos se joku... Joo, täältä tuli joku kertoo, että 6-vuotinen polttanut 5 Malbora putkeen ja jäi siihen boksesi ja pasko 5 tuntia putkeen. No, se voi. Itse juo kahvia, kun siinä on nikotiinia. Kahvissa ei tietääkseen nikotiinia. Eikö se ole kofeiinia kahvissa? Se on kofeiinia eikä nikotiinia. Onko jotenkin kommentoida tähän asiaan jotenkin? Jos siellä pyörii rahat, dollarikuvat pyörii silmissä. Ei pyöri. Eikö?
Ei pyöri. Tässä vissiin tule yhtään mainostia. Dollarin kuvat laitettiin jäähylle tuossa vähän aikaa sitten, niin kuin muistat, Kimpe. Joo. Me on kuunnellut vaan teidän juttuja tässä. Minusta on siis todella erikoista tämä live-streamin pitäminen sillä, että itse ei tarvii olla koko ajan äänessä. Ja siis todella hienoa. Aivan. Mutta hei, onko siellä kuuntelijoista ketään sellaisia, kuka on niin joskus polttanut tupakkaa ja on lopettanut sen? Ai täällä jokukin sanoi, että se on niinku tupakan polttoa, että panikkoosaksella jollakin herkemmällä. Ja se on se ihan oikein. Voitko yrittää Kaukka vähän artikuloida vähän selvemmin? Pikkasen. Niin, tupakan poltto aiheuttaa paniikkikohtauksia. Joo. Herkemmällä. Tupakin poltto aiheuttaa ihan mitä tahansa ihan kaikille, niin kuin myös kaikki muukin, maidonjuonti ja leivän syönti ja kaikki, mikä tahansa. Nämä asiat on semmoisia, että ne on, miten ne mitataan, miten ne esitetään, minkälaisia kaavioita niistä tehdään. Et kyllä kaiken saa näyttämään just semmoiselta, kun haluaa. Tupakan poltto ei ole terveellistä kellekään. Minä en Mä käyn tupakalla eikä kusella. Joo, minä en suosittele, minä itse poltan kyllä. Ja Joo. Mutta suositellaan kusella käymistä. suositellaan kusella käymistä. Kaikille, jotka tarvitsee kusella käymistä. Ehdottomasti. Mutta mulla on yleensäkin tämä semmoinen, että mitä minä esitän kanavalla, niin kaikistahan minä sanon, että en minä kellekään suosittele. Minä laitan voita, kun paistan. En suosittele kellekään, koska siinä voi käyttää kevyempiä rasvoja. Maussa toisiaan häviää ihan varmasti, mutta ei teillä ole makunystyrät niin hyviä, niin se paletti ei ole kasassa teillä niin kuin on mulla. Tai esimerkiksi Kimpellä, mikä on aivan huippukokki, joka on tuossa nyt tällä hetkellä. Sanopa Kimpe jotain. En minä mikään huippukokki. No niin kuin kuulitte, Kimpe on huippukokki, jolla on paletti kasassa, mikä tarkoittaa sitä, että ne makunystyrät on tallessa siellä ja me pystytään huomioimaan ne kaikki maut sieltä, mutta te, jotka olette pilannut sen kaiken jollain, millä te olette voinut pilata sen? Vaikka millä? Vaikka puhtaan ilman liiallisella hengittämisellä, niin ette te koskaan tule pääsemään samaan kuin mitä me ollaan. Mitä mieltä oot, Kimpe? Mun täytyy sanoa, että silloin kun täytyy sanoa, että tupakan polton, kun silloin joskus lopetin siellä. Ai edelleen palataan tähän. Okei. Koitin siirtää jo juttelu johonkin muualle, mutta ei se mitään. Mennään vaan. Niin, mutta kun mikä se sun viimeinen kysymys oli? Niin. Mä yritin vaan puhua sitä haju- ja makuaistin palautumisesta. Niin. Että miten ne aistit, kun alkaa niinku palautua, niin ne makuelämyksetkin tulee, että porkkana raastattakin kun raastaa, niin se alkaa sitten tupakoimattomana, se alkaa maistua ihan toiselle laiselle, kun kun tupakoivana. Ja ihan sama juttu, kun kevät tulee ja luonto herää kukoistukseen, niin Aivan. hajuelämykset paranee. Joo. Tätä mä yritin vaan sanoa. Mutta sen yritit johdattaa minua nyt johonkin toiseen aiheeseen. Anteeksi, että jämähdin tuohon tupakkaan. Joo. Ei, minun mielestä meillä oli ruuasta puhe, mutta samaan aikaan se on puhuttu tupakasta sitten. Niin. Mä nyt vähän niinku puhuin niinku, olin tulossa vähän niinku toista kautta siihen ruokaan aiheeseen, mutta jatketaan mihin olin tulossa. No ei mitään, jatketaan tässä tupakassa. Täällä on
kirvoittanut näitä kommentoijia, eli isä veti Marlboroa 50 vuotta 2 askia päivässä. Sitten meni 65-vuotiaana suonet tukkoon. En ole ihan varma, että oliko se tuosta välttämättä kiinni vai ehkä rasvavelmästä ruuasta, mutta käsittääkseni tupakka ei nyt ihan niitä suonia tukkoon pistä, mutta ei mennä siihen. Selvisi, iso leikkaus tehtiin, valtimoita korottiin putkilla, yksi varvas vain poistettiin, joka meni kuolioon. Hieno homma. Mitenkä faija tällä hetkellä? Jaakko, Ilkka, kerropas, onko isä vielä hengittävien kirjoissa? Tupa Jupin sanoo, en minäkään ole ikinä juonut maitolaisesta tai kaffeekupillista. Okei. Maito on paha, juokaa piimää. Maito on hyvää. Juokaa sitä. Minä on niin maitomies, niin kuin olette nähneet minun videoista, että Kimpe ei ole niin paljon maitomies, mutta... Minä juon piimää, niin kuin laktoositonta piimää, että nimenomaan, että mä en niin kuin kyllä mä niin kuin, siis maito jotenkin niin kuin, luo niin kuin jotenkin silleen niin kuin ajatuksena, siis tietysti piimäkin on samasta rööristä tullut ulos, silleen, mutta se ei niin kuin, jos niin kuin mietit silleen niin kuin maitona, niin maitohan on niin kuin toisen eläimen, niin kuin, eli lehmän vasikan ravinnoksi tarkoitettua juomaa, ja nyt jotkut sitä niin kuin lypsää ja vetää niin kuin herkkuna niin kuin naamarin niin kuin muun ruuan kanssa, että siinä mielessä tietysti sama tavarahan syödään juustona ja kaikessa muussakin muodossa ja vähän hapatettuna, tälleen niin kuin piimäksi muutettuna, mutta mua jotenkin niin kuin ällöttäisi niin kuin juoda ihan maitoa maitona, ja varsinkin jos on niin kuin ihan suoraan tissistä lypsettyä maitoa, niin Eli mieluummin vaikka niin kuin äidin maidosta paistettuja lettuja kuin lehmän maidosta paistettuja lettuja, vähän niin kuin Borat-elokuvassa. Meillä oli isävainaalla, niin käytiin isävainaan naapurista hakemassa tinkimaitoa. Eli aina peilarilla käytiin hakemassa maitoa, aamuisin lehmän maitoa, mikä oli lypsetty sieltä lehmän tissistä, ja voi pojat, että se muuten oli hyvä. Kyllä, näin, mutta makuasioista ei kannata kiistellä täällä. Jaakko Ilkka sanoo, kaikki kuolee täällä kuitenkin. Näinhän sitä tehdään. Pistettiin pikkupoikana selkää hevonpaskaa ja tarjottiin sediliä ja sitten mentiin ja poikia. Kyllä meitä poikia vietiin. Kyllä varmasti. Ja mä oon takas täällä linjaan taas. Joo, ei mitään. Flora on mautonta, käytän oivariinia tai MS leivän päällä. Voittaa ruuan laitossa. Jaho, joka ne kuuntelee, niin kiitän sitä, mä sain taas sitä serverit. Kiitoksia vaan. Joo. Asia tuli selväksi. Dr. Manhattaks laittaa tämmöistä, 97% ihmistä kuolee jossain vaiheessa elämäänsä. Mihinkähän tämä perustuu, tämä 97%? Minkälainen tutkimus on? Kyllä minunkin mielestä se on... Joskus, mutta joskus olen kuullut tällaisen tilasta. Mä en muista mikä se prosenttimäärä oli, mutta se oli kuitenkin yli 50%. Se oli, ettei hän olisi tarkoittanut jotenkin sitä, että aika hemmetin osa ihmistä kuitenkin, nyt mä muistan, se oli näin, että tupakoitsijoista yli 50% kuolee tupakan aiheuttamiin sairauksiin. Näin oli, eli tupakoitsijoista yli 50% kuolee. Ja siitä voitte nyt alkaa laskea sitten, että mitä se olisi niin koko väestöstä sitten.
Täällä on itse asiassa selvennetty tätä asiaa. Tässä on Mr. Vikeroi, mikä on nähtävästi kansan jonkin tason tohtori, niin on kertonut, että Jonets kuuluu siihen 3%, eli tähän, mikä ei kuole. Ja perustan tämän nyt sillä, tämän lausuntoni on se, että mulla jää minun elämähän jää elämään tänne siis tähän internettiin. Kaikki elämä jää se elämä internettiin. No, kellä meistä on eniten elämää? Niin, no jos sulla ei kimpele ehkä, mulla on vähän vähemmän. Joo, mulla on aika paljon elämää tuolla. Kimpelä on jonkun verran kanssa, mutta joo, okei. Ei ole paljon enää. Mulla on paljon. Ja kaikki jää sinne. En mene niitä rupea. Siellä on jopa pyydetty poistettavaksi joitakin videoita, mutta sitten kun viranomaiset rupeaa pyytämään ja niillä on ihan asiakirja siihen, että tämä pitää poistaa, niin sitten ruvetaan poistamaan, mutta en muuten. Tämä on minun elämää, mitä minä esitän omalla kanavallani ja kyllä minun mielestä kaikkia on niin sopeuduttava siihen. Näitä ei tarvitse katsoa. Koska ensimmäisen videon tein YouTubeen? Ää, Minä vuonna? 2006 muistaakseni. Ihan alkuaikoina. Koska Kimpeltä tein ensimmäinen video? En muista, mutta täällä on mielenkiintoinen kysymys. Joo. Täällä on Papajake kysynyt, että mitä on elämä? Mitä on elämä? Elämän juhlaa. Tästähän on tutkimuksiakin tehty ja tämä on hauska homma, kun niin kuin tuossa, jos ottaa aikaisempia videoita, katseluja ja muita tämmöisiä, tiedätte, että minä katson hirveän paljon kaikenlaisia tiedejuttuja ja muita, eli tiedejutuissa etsitään älyllistä elämää. Mutta elämähän sinänsä on sitä, että esimerkiksi ihan mikrobitasolla on elämää. Siellä ei ole sydäntä, siellä ei ole aivoja, siellä ei ole verisuonia, siellä ei ole mitään tämmöisiä, mitä me niin kuin ajatellaan ihmisen tai minkä älyllisen eläjän sisällä olevia asioita. Mitä on elämä? Elämä on minun mielestä sitä, että ilman sitä spontaania ulkopuolista ärsykettä kasvetaan, monistutaan, ollaan. Kyllä se on jo elämää. Mitä Kimpe sanoo? Jonneksi, mä vaan kysyin sitä, kun sulla on PayPalissa on joku skilli, niin mikä tuo skill-lahjoitus on? Skrillikö? Skrilli on tämmöinen nettilompakko, eli minne voi myöskin laittaa, eli jos jollain on Skrill-tili ja siellä on ylimääräistä rahaa, niin kyllä sieltä Skrill-tililtä voi siirtää minun tilille myöskin rahaa, eli sitä ei pysty käyttämään ihan pelkästään, jos ei ole Skrilliä, niin sitä ei pysty käyttämään. Tuo supersatti on ihan vittu hahaa keksintö, koska YouTube ottaa siitä suurimman osan. YouTube ottaa suurimman osan joka tapauksessa kaikista tuloista ja Ei PayPal tulosta. ei ota, mutta siis näistä mainostulosta, mitä mahdollisesti on tai muista, niin Joo, eli kannattaa käyttää PayPalia tai sitten tosiaan Skrilli ja sitten jos tai sitten ihan suora pankkitalletus. Jos joku saa avattua esimerkiksi pankkitili tuonne L26-pankkiin Saksaan, niin itse olen ainakin todennut sen, että sen todennut ihan hyvin toimivaksi systeemiksi. Papajäkkä kysyy, mitä ennen syntyä ei kun elämä?
syntyy. Tota mä oon joskus just miettinyt, että itekin, että tai jos kääntää tänne, että mitä kuoleman jälkeen, niin sehän on se kuolema jälkeen on ehkä, se on niinku just käänteinen tapahtuma. Ja että kun ihminen kun syntyy, niin siinä niinku, siitä syntyhetkiltä harva muistaa siitä niinku niitä ensimmäisiä hetkiä, kun on tullut kohdusta tai jos on ollut keisarileikkaus, niin on tultu sieltä niinku ulos. Ja harva muistaa ylipäätään niitä hetkiä siellä sisällä pimeydessä siellä naisen sisällä. Missä vaiheessa se tietoisuus alkaa tulla niin kuin kuvioihin? Onko se siinä? Mä oon joskus yrittänyt tätä silleen vähän niin kuin miettiä tätä tietoteknisessä mielessä vähän sillä lailla, että niin kuin leikkielisesti, että kun aletaan niin kuin, kun ihminen syntyy, niin aletaan käyttöjärjestelmää asentamaan siihen ja siinä vaiheessa jossain vaiheessa sitä aletaan niitä sovelluksia sitten asentamaan siihen. Joo, voi sanoa, että mä en muista lapsuudessa hevon vittua. Ei muista kukaan, mutta että jostain vaiheesta ne alkaa sitten toimia ne muistipiirit sillä lailla. Joo. Vaatiiko se, että pitää olla se käyttöjärjestelmä siellä asennettuna, että pystyy sitä tietoa ylipäätään jäsentelemään? Mitä se Windows 10 pitää sen aivoihin? Se on hyvä, kun sä osaat heittää huumorista, mutta ihan jos sä mietit niin silleen vakavasti, niin pystyisikö tuollaista niin kuin, älyä olemaan, että jos ei siellä ole jonkunnäköistä, jos mietitään vaikka kovaa levyä, että joku tämmöinen, että se on lohkot ja sektorit ja mihin sitä tietoa aletaan tallentamaan ja sitten tälleen näin niin kuin, sitten sitä aletaan pikkuhiljaa prosessori alkaa jäsentelemään, niin mitäs mieltä kuuntelijat on ja muut ja mitä mieltä Jonetsi on tästä? Joo, missä vaiheessa tulee niinku äly mukaan tai niinku ajatukset ihmisestä? tässä Jaakko Ilkka heittää tuommoisen, että pikkuhiljaa on tuo alkuperäinen evoluutioteoria esittäytymässä vääräksi, mitä on kauan meille syötetty. Jaakko Ilkalta kysyn, että pistäpä mulle se paperi nytten tuohon esille, missä tämä on esitetty vääräksi. Emme ole ainakaan nähnyt, että missä tämä on esitetty vääräksi. Uskonnolliset yhteisöt kyllä jatkuvasti esittää vääräksi evoluutioteoriaa, mikä minusta on täysin väärin. Ei niin saa tehdä. Minä olen tuossa asiassa ihan oikeastaan samaa mieltä, että koska mä en usko itsekään henkilökohtaisesti mikään helvetin evoluutioteoriaan. Ei kun minä siis uskon. No usko sinä, mutta minä en usko. Et sinä ole samaa mieltä kuin minä. Minä uskon evoluutioteoriaa. Kommentoin tänne chattiin, että eikö täälläkin ollut joku että vähän niin kuin samaa mieltä, että ei ole tällaista evoluutioteoriaa. Hei, nyt katkaistaan tämä, tässä nyt otan johtajan elkeet, koska olen johtajana tässä, niin täällä tulee semmoista liian raskasta aihetta tähän keskiviikon lainausmerkissä perjantai-illan lähetykseen, niin otetaanpa kevyempää aihetta sitten. Vai halutaanko me ottaa kevyempää aihetta? Halutaanko me käydä läpi tätä? Ei haluta, en mäkään halua. Etkö halua? Mitäs mieltä Kimpe? Kevyempää keskustelua. Mitäs mieltä Kimpe oot? Haluatko käydä läpi tätä? Mulla on ihan sama. Mulla on omat tietyistä asioista omat käykkät mielipiteeni ja mulla on ihan sama, että minun voi yrittää lypsää aiheesta kuin aiheesta. sen kyllä tiedän. Joku apua ufoista. Ei oteta nyt ufoja tähän. Mulla ei kyllä paljon niistä kerrottavaa.
Ei oteta ufoja ei nyt tähän oteta. Kerrottavaa, mutta tässäkin on se vähän, että no, mä en voi itse ainakaan en vois alkaa niin kuin, väittämättä niitä ei olisi olemassakaan. Jos puhutaan niin kuin, että niin kuin, maapallon ulkopuolisesta älyllisestä elämästä, niin mikä ettei? Oletko sä Kimpe tai Joneks tutkinut sitä internetissä, että onko ufoja olemassa täällä niin kuin maailman ulkopuolella? Mistä se internetti sen tietää? Internet, Googlehan kertoo vissiin kaiken. On niitä. Mä en usko ainakaan tuohon itse, että... Minä uskon tähän. Mä uskon. Tästä on nyt Joneksen kanssa samaa mieltä, että... Mä en kyllä usko, että täällä joku ulkopuolella ei ole, siellä ei ole ufoja. Mä voin olla vääraskin. No, se on hyvä, että sä myönnät ton, että sä voit olla väärässäkin. Kyllä. Oletko sä miettinyt, että millä lailla tämä maapallo on sitten tässä koko järjettömän suuressa maailmankaikkeudessa ainut poikkeavuus, mistä me ollaan tutkittu tässä, siis tämä mitä ollaan tutkittu tästä, radioteleskooppien signaaleja on lähetetty tuonne jonne maailmankaikkeuteen, niin siis tämähän on nyt tämä Jonetsi osaa varmaan selittää paremmin, mutta puhutaan valtamerestä. Nipapiin sanoo, että ihan varmasti on maan ulkopuolista elämää. Me ei voida olla ainoita. Joo. Hello wonderful person, this is Anton and in this video we're going to be talking about Mitä Jonetsi on? Kyllä Jonetsi on sitä, me tässä just koitan katella täältä videota, joka näyttäisi sen, että mitenkä pieniä sitä oikeasti täällä ollaan, mutta se nyt on aika vaikeeta. Jutelkaapa Mekän Kusela. Minä kyllä kuulen kaiken ja pystyn kommentoimaan. Joo, kyllä. Sitä tuossa viime Jonetsin livessä niitä katseltiin niitä kuvia ja niitä diagrammeja. Mä en ollut silloin enää. Et sä ollutkaan, mutta sulle tiedoksi, että kyllä niitä katseltiin. Joo, mä näin ton joku jälkitallenteen tai joku mikään. No. Katoit sä sen ihan alusta loppuun? Ei, mä katsoin vähän aikaa, vaan katsoin, että se oli avaruusjuttuja ja äkkiäkin. Okei, sä et sit pidä avaruudesta ollenkaan. Mä en koska uskoa, että tuolla on mitään, pilven yläpuolella mitään muuta kuin taivas ja pilvet. Koska mä lentokoneella lentän, niin en mä ikinä Millä lailla sä nyt kuvittelet itse sitten, että millä lailla tää maapallolla tää elämä on saanut alkunsa? Uskot sä ihan oikeesti jonkin evoluutioteoriaan, että jollain jossain... Mä uskon siihen, että on... Jumala, joka loi kaiken. Ei. Vaan alkuperäinen on ollut apina. No niin, mutta mistä se apina on tullut? Kerro se. Sitä mä en osaa kertoa sulle, missä apina on tullut. Siis sun ajatusmalli niinku rajoittuu siihen, että on ollut apina. Joo, ja sit apina on tehnyt tarvan lapsen ja sit on laittanut... Kyllä mäkin sen nyt varmaan uskon, että jonkunnäköinen apina tai jonkunnäköinen oli on, että pikkasen muodostuu tässä. Mutta mistä se kaikki on lähtenyt alun perin alkuunsa? Sitä mä en osaa kertoa. Onko lähtenyt jostain ihan ameebasta, että joku yksi solu elää ja se lähtee siitä laajenemaan. Ja alkaa enemmän. Niin missä vaiheessa tällainen limaklöntti muuttuu jossain vaiheessa? Missä vaiheessa se muuttuu niin kuin älylliseksi olennoksi? Kuin laajaksi se pitää niin kuin kasvaa? Ja heitä vielä jatkokysymykset, jos mietit sitten tietokonetta. Että voiko meidän tietokoneella tehdä samanlainen, se on alussa muutaman bitin tommonen joku muistikamppa ja sitä aletaan niinku kasvattamaan. Niin tuleeko siinä
tämmöinen singulariteetti, että se muuttuukin yhtäkkiä älylliseksi olennoksi. Niin, en tiedä. Mulla olisi kysymys täällä. Mistä se Jumala on sitten tullut? Mä en tiedä mistään Jumalista. Mä otin sen vaan tuossa niinku esimerkkinä. Että mä niinku sanoin, että mä en tiedä mistään evoluutioteorioista. Muuta kuin, että mä en usko siihen. Mutta tää on helvetin vaikea kysymys, että jostahan me ollaan nyt kuitenkin tultu, että jos ei me olla kehitetty täällä maapallolla, sitten me ollaan joku siirtokunta jostain muualta. Taas tulee kysymys, että mistä se siirtokunta sinne on muodostunut. Että jostainhan se on pakko olla saanut joskus alkunsa, että mennään vaikka miljardi vuotta taaksepäin, niin eihän se nyt voi olla niinku jatkuvasti, että me ollaan oltu olemassa ja hypitty miljoonia kertoja planeetalta toiselle. Että jostainhan tää nyt on saatana pakko olla saada alkunsa, mutta mitä on ollut ennen sitä alkupistettä? Sitä kukaan ei voi tietää. Tää voi ehkä, jos jaksais kaivaa tietoa. Onko kukaan lukenut Esko Valtajan Kaiken käsikirjaa? En minä, Siellä on aika mielenkiintoisia niinku ajatuksia tästä. Odotellaan, jos joku kommenteissa kirjoittaisi tuossa Kaiken käsikirjaa lukenut, niin sieltä saataisiin ja vähän osviittaa, että kannattaako tätä aihetta keskustelua tästä aiheesta jatkaa. Tässä on saatu osviittaa jo tuossa viestien merkeissä, että niin on, tästä aiheesta ei kannata jatkaa tällä hetkellä nytten yhtään enempää. Ja let's agree that we disagree. If you know what I mean. Ei siinäkään kiinnosti tämä asia. Vaihdetaan puheenaihetta. Ihmisiä kiinnostaa tämä aihe, mutta tämä nyt on väärä päivä, väärä aika, väärä kanava sille. Tämä ei ole mikään tiedekanava, ainakaan vielä. Jotenka vaihdetaan puheenaihetta, elikkä Sehän voisi olla, perustaa toisen kanavan, ja sehän voisi olla vähän niin kuin Morgan Freeman-tyyppinen äijä. en voi olla, koska mulla ihonväri on ihan toinen. Joona lähdet tuossa kenkälankkiin sitten postissa. Morgan Freemanilla on tummempi hipiä. Joona lähdet tuossa kenkälankkiin postissa. No kyllä, mulle saa lähettää postissa mitä vaan. Sen takia minä olen laittanut kaikki nämä yhteystiedot kaikkiin videoihin, että ihmiset lähettäisiin, mutta ei ne kukaan lähetä mitään. No eihän se kannata periaatteessa laittaa, se on melkein 5,9 tuhat tilaajaa, niin ei mitään määrä. Jos mulla on noin paljon tilaajia, niin mä en kestäisi laittaa ohjelmasta, että pelkää niin paljon kiusaa varmaan tulee. Mitä kiusaa? No onhan se tilattu pizzaa ja mitä kaikkea se on tilattu. Yksi ainut kerta. Ja sitten jonne syppiovan takana soittava mikelloa ja... Ja tuoneet sitten lakritsia ja muuta tuohon pöydälle. Ne ei minusta se ei ole yhtään hankala asia. Ei. Mutta ajattelee muita tubettajia, millä on noin paljon tilaajia, niin millähän tehdään sitten Niilo. Kyllä kaikki Niilonkin osoitteen varmasti saa selville, mutta Sehän on lääkäkin. Älä kiipää kuolevia. Minä pitää kuolla. Eikö se kuosaat? En kuossa, kun vetäisin nenästä, niin nuoset räät tonne nieluun ja nielan sinne. Ai siellä kuosaus kuulua. Ja paskamaria. Täällä kuorsata. Mä oon nukkunut viimeinen kuitenkin 6 tuntia 38 minuuttia, että tiedoksi. Itse nukkun 5 tuntia 37 minuuttia. Sullakin on noin tarkka toi kirjanpito. Ja mä oon äidit kello taas kädessä, niin laskee noin yövuodet. Eli se on, että siellä meni varmaan yli 9 tuntia. annapas kun katoon pikku hetki.
Tästä tuolta ja tuolta ja tuosta ja tuosta. Sitten kirjautetaan sisälle. Mulla on 100 ensinnäkin pisteet ja 8 tuntia 20 minuuttia ollut maskin käyttötunnit. Käyttääks Toukka kaasunaamaria, kun sä nukut? Ei mulla uniaktia. Mulla ei uniaktia ollenkaan. Joo. En mä tiedä. Meillä on Kimpen kanssa. Ja me ollaan ylpeitä siitä, että meillä on. Niin, ne ei oo mitään halpoja vehkeitä kuulla. Ei joo. Eikö se maksaa nyt vain 200? Mitä se maksaa? Melkein 1000 euroa maksaa, jos menet kaupat tosta. Nee. No kerran vuodessa saa uudet letkut ja maskit ja muut tällaiset siihen. Maksaako se niinku kuukausi? Ei mitään meille maksaa. Me ollaan kato klubin jäseniä. Ai. Nee. Liity sinäkin kaasunaamarijengiä. Pitäis mulla uniaktia, niin pitäis sit Sähän voit ostaa sen omalla rahalla ilman. Joo, ja kun heitä mulla tonnin, niin mä menen heti hakemaan. Heti huomenna aamulla. Jos hakemaan mennään kauppaan ostamaan. Mun täytyy sanoa, että mulla oli kyllä ekoina vuosina oli helvetin paljon vaikeuksia tottua nukkumaan sen saatanan kaasunaamarin kanssa. Siis eikö sä kuitenkin voida alipainetta vai ylipainetta? Alipainetta! Vai ylipainetta, mitä sitten? No pääsääntöisesti ylipainetta, mutta Pääsääntöisesti ylipainetta. Okei. Niin ei mitään. Niin, ylipainetta se on, mutta sehän on kuitenkin sitten se laji onneksi osaa vähän haistella, että kun sulla on ulosengitysrytmi päällä, niin sit se taas sit se antaa vähän niinku sit ulospäin hengitys ei oo silleen niinku ihan täysillä vasta tuuleen puhaltamista. Ei niin, että se siis nykyisestä laitteesta, siis mullahan on semmonenkin laite, mikä on CPAP, eli Continuous Pressure, eli se antaa tasaista painetta. Mulla on semmonenkin laite 2000-luvun alulta vielä olemassa täällä. Ja se on siis, me ihmettelen niitä, jotka tuolla ryhmässäkin kertoo, että ei, mitenkä tämän kanssa pystyy elämään, mitenkä tämän kanssa pystyy hengittämään. Siis kun se antaa, silloin kun hengität sisään, maski on tässä naamalla, kun hengität sisään, niin se antaa sisäänpäin painetta. Sitten kun hengität ulospäin, niin se paine pienenee. Sillä, että sitä ei huomaakaan. Ainut minkä huomaa on se, että sulla on tässä maski päällä. Näin. Just ne remmit vaan siinä. Niin. Niin, mitä muuta siinä ei ole, että ekat hönkätyt siinä, kun sä ekan kerran sen laitat, niin sä huomaat, kun se lähtee sen ekan paineen sinne tekee. Sen jälkeen se on ihan kuin normaalia hengittämistä. Aivan, näin on. Ja sitten mullakin on vielä, onpa Toukka hiljaa siellä, kun minä puhun, niin siinä on vielä niin kuin sillä tavalla mulla laitettu, että kun laitan sen maskin päälle, niin silloin paineet on pienemmät ja sitten nähtävästi kun nukahan jossain vaiheessa, niin sitten ne paineet kasvaa siitä ja tarpeen mukaan sitten, jos tulee niitä hengityskatkoja, niin ne alkaa työntää sitten, se kone alkaa työntää enempi ja enempi ilmaa ja painetta sinne, että aukeaa sitten nämä obstruktiiviset, eli tämmöiset, niin kuin mullakin on tämmöiset, obstruktiivinen tarkoittaa niin kuin, no, mitä se nyt tarkoittaa? No just sitä, että kun painuu hengitystiet lyttyyn. Aivan, eli semmoinen, Liäkset rentoutuu. niin, eli semmoinen, niin. Se paine painaa ne auki. Paine painaa ne auki ja silloin
hengitys tulee taas niin kuin hyväksi ja voi että se on siis niin, se on hengen pelastaja tuo laite. Se on, se on just se, että me voi... toinen apnea-tyyppi on sitten se sentraalinen, mikä tulee keskushermoston puolelta, ja siihenhän tuo laite ei auta, mutta suurin osa näistä on just näitä obstruktiivisia, mitkä johtuu just tästä näin, että hengitystiet meillä etenkin ylipainoisilla, ja sitten jos on muuten ruumiillista rakennevikaa, että kun ihminen kun menee syvään uneen, niin ne alkaa ne hengitystiet alkaa rentoutua, saa mennä lyttyyn. Ja tää on vähän niinku pitkän tää CPAP, tai siis tää ylipainehoito, niin tämähän on vähän niinku, eikö sitä nyt vois verrata, että tää on vähän niinku pitkän ilmapallon se varsi, että jos se menee niinku lyttyyn, niin puhalletaan päähän ilmaa, niin se reaali niinku aukenee siitä. Aivan. Ja mutta tuossa tuli semmonen opa hiljaa siellä, kun minä puhun, niin tässä tuli semmonen kuin ylipaino, että puhukaa te vaan omista te ylipainoiset, mutta hei, otetaan kaikille uniapnea-potilaille nytten. Ja otetaan samalla saatana meille ylipainoisillekin. Niin kuin itse sanon mielellä, että vanttera. Joo, otetaan vaan. Miten Toukka, haluaisitko kysyä sinä jotain uniapneasta? Joo, mä oon kiinnostaa vähän se laite kun haluaisin kysyä yhden asian. Haisteleeko jotenkin se laite jotenkin niinku hengitystä, jos tulee niinku katkoksia, niin se lisää ilmaa? Se nimenomaan haistelee katkoksia, ja jos niitä alkaa niinku tulla, niin se sitten se lisää sitä painetta sitten, ja sehän tallentaa kaiken dataa, ja sehän menee nettiin se data tuonne, se on katsottavissa tuolla noissa jutuissa, ja sitten varsinkin jos on niinku ammattiautoilija, niin esimerkiksi mun pitää käydä joka hemmetin vuosi, nyt syksyllä taas pitää mennä vuosikontrolliin, siellä sitten katsotaan taas sitten, että onhan minä nyt varmasti nukkunut sen laitteen kanssa, ja siellä ensin käydään hoitajan vastaanotolla, ja sitten mennään lääkärin vastaanotolle, ja tälleen näin, ja voin sanoa, että ennen kuin multa toi diagnosoitiin toi uniapnea, itsehän mä menin siitä valittaa, kun mä väsytti ihan saatanasti joka paikassa. Niin mulla oli ihan vaikeuksia, että jos lähdettiin vaikka viikonloppuna tästä Helsingistä vaikka Virojaan tuonne Kaakkois-Suomeen ajelemaan, niin mä olin jo ennen Porvoota, niin mua väsytti ihan saatanasti. Miten helvetissä kun se pystyssä ja hereillä, ja joskus oli työpäivätkin, oli ihan helvetin vaikeita, että mä ihan täytyy sanoa, että jälkeenpäin nyt voi sanoa, että mä oon ihan niinku ihmetyt, että miten hitossa mä selvisin, että ei mitään vakavaa onnettomuutta tapahtunut. Mä jossain näin jonkun otsikon, että oli jossain Länsimäellä oli bussi törmännyt lakaisukoneen perässä tai jotain, niin mä olin ihan varma, että se ei ole mikään muu kuin siellä uniapnea on tuolla syynä. Niin se on niin yleinen syy. Ja Kuopion täällä bussiturma, eihän siitä ole mitään sanottu julkisuuteen, että muuta kuin että kuljettajan terveydentila oli vaan syy.
Veri paha. Täällä on muuten porukka haluaisi nyt että keskustellaan jotain muutakin välillä. Onko jotain asiaa ja muutkin voi osallistua? Käskykäs vähän jutun juurta vähän sieltä. Ei näitä mitään muuta kuin... Kello on 22.28. Nyt joku jymy-juttu, niin saadaan kertaa 10 vielä tohon noin. Ei tässä mitään muuta kuin yksinäistä syntymäpäivää muija jossakin saa tää reissussa. Tai ei se reissussa, kun stadissa ryppää siskon luoda ja... Ei tässä Jonetsin striimissä ei kyllä varmasti kiinnosta Toukan muijat. Ihan varmasti. Että kyllä tästä juttu etsitään jostain muualta. Nyt ihan oikeasti. Ja tää oli niin kuin otsikkonakin oli, että tässä on perjantai-radio ja Jonetsi, niin tässä ei tule Toukan muijat kyllä tähän eikä sinun perhe-elämäsi. Joo, mutta voitaisiin ottaa nyt kehittää joku aihe. Ottakaa sieltä chatista nyt joku, heittäkäs joku aihe. Aihe, joo, toki. Joo, mulle käy sekin. Naisten rintarauhaset. Mitä? Naisten rintarauhaset? Tissit! Rintarauhaset, tosi. Niin, siis sehän tarkoittaa tissit, jos et Niin, sitä tiedä. joo, kyllä mä sen tiedän. Ethän sä tiennyt. Puhut vaan tästä rintarauhasta. Vai mitä Jonetsikin? Ei, siis niin joo, niin. Ei mitään. Nuorempana tiesin ne tisseinä kyllä. Rintarauhaset. 34 vuotta on nähty tisseen melkein jo. 34. Oot sä 34 vasta? Yhtenään täysin. Yhtenään täysin, vittu 34. No mitäs sitten? Tuliko tissit käsiteltyä? Ja sit silikoonit ja kriaasipsia. Ei voi kyllä mitä se täällä silikoonit ei oo. Ne on ihan haha juttuja. Aha. Jonni joutaminen on Jonetti vääntytään muuten K18 lähetyksistä. Anteeksi, mitä? Laitettu K18 lähetyksiksi tää vai? Onko sillä mitään merkitystä sillä rastilla siellä juuri? Ei, sillä ei ole mitään merkitystä sille ei ole. Kyllä. Missä vanha podcast seurakunnan mamma Joo, meillä se on toukokuun kesällä vähän intiimiä asioita, mutta parempi ehkä, että en sit kysele kuitenkaan. Peltaako siellä kasinoa? Ei pelata kasinoa. Laitetaan vaikka kasinopelit tuohon, jos ei muut kiinnosta sitten, niin pistetään siihen minimibetillä kasinopelit. Maria Petti. No niin kuin näet 20 senttiä tällä hetkellä. 80 €, ota ulos äkkiä. En ota vielä. En ota vielä. Eiks joku PokerStarsille joku Jonetsin pokeriklubi ois kova juttu? Jonetsin pokeriklubi olisi kova juttu kyllä ja sitä tässä itse asiassa Ei se olla hirveä kova, se on 10 € jos se pettää. Kuulikas on puhetta selvää. Niin 10 €, kun sillä on jossain pettäjiin, jos 10 € vaan. Osaatko sinä pokeria pelata Texas Hold'emia? Kyllä osaan olla. No niin, tulisitko mukaan pelaamaan, jos ois sulla euron tai parin annoksella pääsis turhaan? Joo. Minäkin olen täällä. Olisiko siellä muita sellaisia ketkä tulis? Sieltä tuli Joneksella kysymys, paljon olet sisään. 20 laitoin tänne sisään. Joo. No eikö se nyt kannattais jumalauta ottaa ulos jo tossa Niin vaiheessa? 80 vittu, no terve paljon. Ei tulos joo. Ei, mies vaan pelaa vaan. Joo.
Oli sitä 126 euroakin. Mutta 8 senttiä voittarika. me otan 200 euroa ulos tuosta. Tai mulla on semmonen raja tuossa, että 20 tai 50. 200 tai 50. Et 50 minimissä ja 200 sitten kun mennään 200. Että kun se ei ole vielä mennyt kumpaankaan, ei niin yläreunaan eikä alareunaan, niin sitten pelataan vielä. Ne. Antaa pelata vaan. Tuolla on ihan vaparit tuli tuolta. 8 ja me otan nää villijahti. Tässä tulee ehkä enempi mahdollisuuksia saada lisää noita free spinsejä, eli aina 2 kun tulee lisää noita. No nyt tulee jotain pientä. 21x. Mikä huikee summa. Ja yhtä kertaa kun ei tuu lisää, ei tuu. Elikkä 14. 24 kertaa panos, ei mikään Mut hei, ei jää tähän. Teillä oli niitä hyviä ideoita näistä vanhat moottorit, höyrykoneet. Vesa Konkelo sanoo, vanhat moottorit. Joo, okei. Pidetään semmonen nostalgia-ilta, joku ilta. Kyllä täällä kasinoakin pelataan. Niin joo, paljonko laitoit sisään? 20 laitoin sisään. Joo, okei, niin nää on käyty jo läpi. Eihän sitä pojat kesken kaiken ulos. No ei oteta kesken kaiken. Mulla on ne oikeesti on ne tietyt rajat, että jos päästään yli 50, niin sitten otetaan, kun mennään 200. Ja jos tullaan alaspäin, niin sitten keskeytetään siinä 50 ja sitten otetaan se 50 ulos. Se on toiminut. Aika vitun monta kertaa ja kyllä ne Eikö se olisi kuitenkin noin 80 mukavampi kuin se 50? Ei, kun 200 on mukavampi kuin 50. Joo, mutta kun se et kuitenkaan siihen 200 se et pääse. Kiitos luottamuksesta. Katsotaan vaan nyt sitten, että Ei katota. et pääse. Ei muuten katota. Ei muuten katota, vaan minä katon. Tässä on Sitä voit sä katsoa ja sitten voit todisteeksi ottaa kuvaruuduskaappauksen ja photoshoppaat sen silleen, että näyttää sitten läpi ja voitin. No, tää ainakin kuuluu yleisesti panoksella jo, että se on panostunut toleranssia. No mä pistäkää pojat ihan se panos, minkä haluatte, mutta pelatkaa omilla rahoillanne. Mie pelaa omilla rahoilla just silleen, kun mie haluan. Mie laitan vaikka sen 76 senttiä. No ei, kyllähän me laitoin jo pelin pois siitä. Enkäs me laittanut?
Ne. On katsonut kuvat vähän viimein. Joo, ei teidän tarvii minun pelejä seurata. Ja etenkin kun minun peleistä pelkästään vittuilla, niin ei niistä tarvii vittuilla. Kukaan vittuillut mistään pelistä. Siinä on varmaan itse kukin mättänyt aika paljon rahaa siitä. Ja Ne on ihan varmasti meistä kaikki mättänyt tosi paljon rahaa. pelifirmoja omistettua ja Pikkuinen laittaa 0,9. Hienoa, kiitoksia. Tää auttaa, siis kaikki auttaa. Kaikki, kyllä hemmetti siinä ja kaikki auttaa eteenpäin. Yksi senttiä pois. No. Voisiko sen toukan tiputtaa nyt tästä keskustelusta pois? Koska ei negatiivisia asioita ei ensinnäkään niistä, jotka lahjoittaa jotain, niin yhtään ainutta negatiivista asiaa ei tule heistä. En mä mitään vittuillut. Joo. Joo. Täällä on, nyt tällä hetkellä on Jonetsin striimi menossa. Ja minä olen se, joka määrää asiat, niin joko se sanot kiitos nätisti lahjoittajalle, tai sitten menet helvettiin tästä striimistä. Oikeesti. Joo. Niin, en mä mitään vittuillut. joo. Ja vieläkin otti euron. No niin, pitihän vaan paremmaksi laittaa. Kuka korottaa? Ensimmäinen ja toinen ja kolmas kerta. Joo, ne, Saukka. Uskallatko? Sulla tulee laittaa 10x. Jos sä laitat 10, niin mä voin laittaa sitten tuplata sen. Ei kun niin paljon rahaa. Eikö? Ennen peliä tätä ei oo. Ei oo pelimiestä. Ei oo pelimiestä. Terve Pia, moi taas. Hyvää iltaa. Joo, koittakaapa soittelijat pitää käytöstävät mielissä. Pia sanoo tuossa, eli se tarkoittaa just sinua, Toukka. Että koittakaa pitää käytöstävät mielissä. Mutta ihan oikeesti, tää on minun striimi. Okei. Okei. Mun puolesta saat olla, mutta Jönsi tekee päätöksen, mutta pysy sit silleen niinku asialinjalla. Mie sanoin okei. Mitä? Mie sanoin jo okei. Sitten sun pitää vähän aikaa nyt ajalla ehdonalaisessa niin sanotusti. Hake sisäkolia. Ihan oikees. Eikä ole pissaa. Ei Jeesus. Joo, eikö sekin sopii? Joo. Tästä puhuttiin jo Kympe ennen aloitusta, niin Kyllä. mitä me sanoisin tähän? Mie sanoisin tähän sillä tavalla, että me kaikki ollaan ihan omanlaisia ihmisiä. Me ollaan kaikki ominensa täysin hienoja, hyviä, hyväksyttäviä ihmisiä, mutta nyt kun se tuli se mutta kuitenkin jo siihen, niin pakkohan se muttakin vielä sanoa, niin kaikilla meillä kuitenkin on se oma vapaus valita, että
missä seurassa ja millä tavalla. Ja mie en ihan satasella ole täysin tyytyväinen tähän seuraan. Minä ymmärrän. Ja nyt Kimmo, en tarkoita sinua. Kato, mitä tässä tapahtuu. Katsotaan, No, paina tästä nyt nappia. katsotaan mitä tässä tapahtuu. Mä en tiedä mitä tapahtuu, mutta vieläks tää kuuluu sinne? Tää kuuluu, tänne ainakin kuuluu vielä. Joo. Saa suljettua ja helpostikin. Ei se ei ole ongelma, mutta minä on aina ollut sitä mieltä, että kaikille pitää antaa mahdollisuus ja kaikille pitää antaa tilaisuus ja kaikille pitää antaa kuitenkin se lupaa olla siinä ja eihän vielä mitään törkeyksiä ole tapahtunut, joita ei tässä kanavalla saa tapahtua. Niin sen takia on vielä antanut luvan olla täällä, mutta katsotaan. Jos se vaikka tästä. Mutta meillä on edelleenkin Kimpe lähetyksessä. Kerropa Kimpe, kuka oot. Kimpe on Kimpe ja täällä ollaan Helsingistä ja mitäs minä nyt osaan itsestäni sanoa? Kysele minä. Minkälaista toimintaa sulla on täällä niin kuin internetissä? Sulla on jonkinnäköinen kanavakin. YouTubessa on kanava, jossa on 300 tilaa ja Peratus-niminen kanava. Ja sitten live-lähetyksiä on enemmän tuolla tehty sitten oman serverin kautta perjantai-radio nimellä, mutta se on tuolla sitten vähän niin kuin kuollut ja kuopattu. Se projekti, live-videolähetyksiä tehdään sitten tuolla VK-puolella. VK-puolella ja toiminimi on, niin sanottu toiminimi on Perä TV ja Perä TV on Facebookissa oma ryhmä. Sinne vaan tervetuloa liittymään. Ja Perä TV löytyy sitten tuolta YouTubesta Peratus nimeltä. Joo, siitä jos omasta mielestä mainitsin jo, että se on se. Saattaa olla. Ne on vähän niinku kaksi eri asiaa, se YouTube-kanava ja tuo live-maailma, mutta se YouTube-kanavan nimi Peratus tulee vähän siitä Perä TV:stä ja kaikki juontaa vähän tuo nimi juurensa ehkä siitä, että joskus silloin aikoinaan yli 10 vuotta sitten, kun perusteltiin Viherahon Pasi oli siinä mukana. Kun perusteltiin perjantai-radioa ja täällä Viherahon tekniikka tälläkin hetkellä vielä käytössä, niin silloin tuli äkkiseltään tehtyä valittua tommonen nimi perjantai-radio. Se on sitten aika vaikea alkaa nimeä kauheasti muuttamaan, kun kaiken maailman mainoskynät on kaikki ja plakaatit ja banderollit on yhdelle nimelle painettu. Ja Tuossa on tehty joskus näitä kiertueitakin, joskus tehtiin jo lähes 10 vuotta aikaa, kun kerättiin kaikki Suomen leirintäalueetkin suunnilleen. Ja kyllähän kaikki varmaan osa ainakin podcast tietää noin nettiradion-bileet Oulun Nallikarissakin ja noin niitä aikoja. Tekis vielä laittaa Paula Koivuniemen nyt soimaan. Joo, valitettavasti sitä ei voi tehdä tällä kanavalla nyt. Ei voi nyt. Tää on tosissaan harmi, että täällä niinku YouTubessa, kun pitää näitä lähetyksiä ja muita niin et siinä ei oikeasti voi soittaa mitään, tai voi soittaa sen 10 sekunnin pätkän, mutta
Joo, okei. Mutta sen verran sanon tästä hemmosta, joka tässä puhuu, niin hän on pitkän linjan YouTube, tai ei YouTube, vaan internet-radiolähetysten pitäjä. Siis ihan, voisi sanoa, että semmoinen pioneeri näillä aloilla. Samoja aikoja aloitellut tosissaan kuin Viheraho, jonka varmasti kaikki työ tiedätte. Ja mikä on se ulostulokanava tällä hetkellä on semmoinen kuin perjantai Pera TV. Ja Pera TV tämänhetkisten tietojen mukaan, niin mitä siellä on niin kuin, siis kaikki elää koko ajan, mutta tällä hetkellä nyt 2019 heinäkuussa niin löytyy vk.com, joka on kaikille avoin, siihen ei tarvitse rekisteröityä, sieltä löytyy ja sieltä vk.com kautta Pera TV, niin sieltä löytää sitten lähetykset ja jos rekisteröidyt sinne, niin saat jopa ilmoitukset, kun lähetykset on voimissaan. Lähetykset löytää myöskin Facebookista Pera TV-kanavalta ja useimmiten, taitaa olla ihan poikkeuksetta, Suomen nettiradiot-kanavalta on löytynyt nämä lähetykset. Eli niitä kannattaa seurata. Pistäkääpä seurantaa sitten, niin katsotaan, että ootteko työ riittävän hyviä, että teidät voidaan hyväksyä näihin ryhmiin. Niin. Kiitos Jonetsi. Ole hyvä. Kiitos. Pientä puffia tässä tuolle tälle meidän 30 hengen katsojaryhmälle. Niin, kerropa siitä talven suunnitelmista vähän. Talven suunnitelmista. Meillä on nyt niin kuin tuossa minun kanavan kuvassa näkyy, siellä on kerrottu, että Jonetsi lähtisi jossain vaiheessa Kanarialle myöskin, niin siellä on näitä lahjoituskanavia sitten olemassa ja tässä on hirveän hyvä syy sille, eli tammikuussa tapahtuu aika isoja asioita vuonna 2010. Silloin tämä minun tämänhetkinen kumppanini tässä lähetyksessä, eli Kimpe, täyttää pyöreitä vuosia 50. Jee! Mulla ei vieläkään ole toiminnassa se perkele tää jingle soiti, että olisin saanut oikein kunnon uploadit sille. Mutta kuitenkin Kimpe täyttää 50 vuotta ja sitä olisi tarkoitus lähteä sitten juhlimaan tuonne Kanarian lämpöön. Ja mikä sen mukavampi kuin olisi saada teidät kaikki mukaan sinne. Mutta sehän on mahdotonta. Jotenka jos nyt tehtäisiin aluksi sillä tavalla, että kerättäisiin mulle rahat ja Kimpelle. Tai no, itse asiassa mulle kerätäisiin ensin rahat ja sitten aletaan kerätä näille muille mukaan lähtiöille. Kyllä, mutta ei tuolla chatissa on aika tärkeä No kerropa. Marko Repansin Oho, kommentti. onko Joonalla mielipidettä oikeudenpäätöksiä, jossa useita alaikäisiä tyttöjä raiskannut mies sai joitakin tonneja sakkoja ja mies, joka puolusti lapsia tupakansavulta sen 27,5 mukaan saa 20 kiloeuroa sakkoja. Vanhasen Marko. Kiitos, että olet taas mukana seuraamassa tässä, mutta näitä asioita on käsitelty niin paljon sinun kanavalla jo, että niitä ei nyt lähdetä tässä käsittelemään. Niin paljon kuin arvostankin sinua ihmisenä ja arvostan
moniakin asioita, mitä sinä edustat, en arvosta kaikkia. Niin nyt tämä kanava ei ole oikea, missä lähdetään näitä puimaan. Piste. Jos siellä vielä tulee sitten tähän asiaan liittyen kommenttia, niin me on pakko hiljentää sinut. Ymmärrätkö siellä? Tuo on kuitenkin aika tärkeä asia, mistä Marko kuitenkin puhuu. Ja tosin sitähän on kyllä käsitelty monilla kanavilla, Markokin omilla saiteilla. Et siinä mielessä ymmärrän jo, että sitten jos sanot, että ei asiaa käsitellä, mutta minäkin olen kyllä niin tupakan vastainen ihminen kuin olla ja voi, että ja ihan miten vaan. Tämä nyt juontaa juurensa siihen, että mulla on henkilökohtainen päätös, että tällä minun kanavalla ei käsitellä poliittisia asioita. Ja esimerkiksi tämmöinen, jossa useita alaikäisiä tyttöjä raiskannut mies saa joitakin tonneja sakkoja, niin se on poliittinen asia, koska nyt puhutaan kuitenkin eri ihon värisestä ihmisestä kuin mitä me ollaan täällä, sinä ja minä ja Marko, muista en tiedä. Niin sen takia näitä asioita ei ruveta käsittelemään, koska sanotaan niistä mitä tahansa, niin kaikki käsitellään vihapuheena, koska ne on helpoin tapa käsitellä näitä asioita. Valitettavasti. Ja minä haluan pitää kanavani avoinna. Joo. Niin. Joo, mä ymmärrän tämän, mutta... Mulla olisi, Kimpe, paljon asiaan sanottavaa. Niin kuin tiedät meidän henkilökohtaisesta keskustelusta, mitä ollaan käyty. Niin. Mutta niitä ei yksinkertaisesti ei käsitellä täällä kanavalla, ja piste. Hyvä. Näin se. Nielen sanani, mitä olin tässä jo sanomassa liittyen tähän näihin kavereihin, mitkä eivät ole kantasuomalaisia, mutta ei puhuta siitä. Tässä mä voin näitä asioita sitten käsitellä omissa lähetyksissä. Niin, joo. että tilatkaapa sitten vaan peratuskanavaa Facebookissa, liittykää sinne Facebookiin, niin puhutaan näistä kaiken maailman taskuvarkaista sun muissa siellä sitten vähän vapaammin. Mutta Ehdottomasti, ja Jonets on siellä kanssa kommentoimassa, ja Jonets voi olla jopa livenä siellä lähetyksessä sitten mukana, niin kuin Kimpe on tässä. Ja... Se sanoo vielä, että Facebookissa löytyy Perä TV nimellä, ja tuolla sitten live-lähetykset, videolähetykset tulee vk.com kautta Perä TV, eli ne tulee sitten sitten Venäjän kautta. Hienoa. Tälleen, mutta jatketaan muilla aiheilla. Jatketaan muilla aiheilla ja katsotaanpas mitä täällä on aiheita. Lähetään terveisiä, että jos nyt sattuu olemaan, että Marko Repars on vielä kuulolla ja vieraan on Pasin hyvä kaveri niin kuin oletaan, niin kerro Pasille terveisiä jos näet. Ja jos Pasi on itse kuulolla, niin Pasillekin tiedoksi, että sinulta ostettu videomikseri on täällä edelleen studiossa käytössä. Näin. Joo. Täällä Mr. Vigerö oottelee Jonetsin RIPS-ohjetta. Syö lohta tällä hetkellä. Itse pyydetty tietenkin, ei mitään kirjolohta. Hieno homma. Vassaripelle sanoi, että olisi kannattanut Markonkin, mitä sanoi? Olisi kannattanut Markonkin miettiä, kenen kanssa lapsia alkaa hankimaan. Älkääpä tuommoisia kommenttia edes kehatko laittaa tänne minun kanavalle.
koska lapset on aina siunaus. Lapset on, ne ei ole kellekään tehnyt koskaan mitään pahaa. Ne voidaan opettaa hyvän tai pahaa, mutta lapset on siunaus. Minullakin on 2 lasta ja niin, miettikääpä, Ja siellä joku odottelee. mitenkä, Juomatestinkin siellä odotellaan näköjään. joo, mutta katsotaanpa näin vielä loppuun tästä. Marko Vanhanen ei oikein paljon Raamatun sadulla painoa mielellähän noihin raamattuasioihin mukaan millä tavalla. Miten näitä ajanmerkkejä kun seuraa, lukee, on helppo päätellä Harmagedonin tuleva hyvin pian, koska oikeus on vailla järkeä, vailla lopun aikoja. No okei, se on Markon, nyt tunnistaa Markon näistä sanoista. Oikeasti me tubettajat ilman sensurointia paljastamme aikamme merkit ja seuraajamme ovat viisaampia kuin oikeusoppineiden viisaus on kirjaviisautta. Mitä tuokin tarkoittaa? En ymmärrä. Okei, mennään seuraavaan. Marko, sinä ja vielä ihmettelet, miten et vois tavata lapsiasi. Okei, Vassaripelle. Kyllähän tällä kaikkea saa sanoa, mutta kaikkeen miehen. Nämä ei ole kaikki minun sanontoja. Turhan tulee arka. Joo, Reijo Hautaoja. Armageddon on kyllä virun hyvä leffa, tosia. Mitä se isäntä tietää? Politiikka ja uskonto on semmoista, mistä ei sovi kiistellä. Mitä se isäntä tietää? No, siis jos isännällä tarkoittaa minua, niin se nyt on aivan sama, mitä minä tiedän. Tämä on minun kanava. Ja minä kerron, mitkä on ne rajat täällä. Mutta hei, nyt tullaan siihen. Täällä tulee jopa 2 semmoista Mr. Samsoni ja Nipa Filmsi. Tää on sitä oikeaa toimintaa. Sieltä tulee 2 euroa molemmilta. Kakkoset tuli niin, että heilahti. Voi jumalauta, pitää olla tai kolmonen. Ei. Ei mulla ei ole tuolla prepaidin kortilla, mikä on tähän liitetty jo. Ei, tää ei ole mikään varustelukisa. Hei, eläpä. Tää varustelukilpailu ihan selvä, älä nyt meitä yhtään Älä ala sille. Mutta kuunnellaanpa, mitä Marko on tuossa sanonut tuossa välissä, että Jouni, kerrohan, nuorentuuko tietokoneessa videoiden, nopeutuuko tietokoneessa videoiden renderöinti, kun hankit sen uuden näytöohjaimen? Se ei koskaan minulle selvinnyt. Sen verran voin sinulle, Marko, sanoa, että kyllä nopeutuu. Ja minä en ole vielä tehnyt videota siitä, koska se oikea aineisto, missä me pystyisin näyttämään sen todellisen nopeuden lisäyksen, niin sitä me en ole vielä tehnyt semmoista oikeata vertailua. Mutta ihan oikeasti paljon tietyissä renderöinnissä, tietyissä asioissa, mitkä vaatii sitä näytön ohjaimen käyttöä, niin tämä Premiere Pro, mikä mulla on, niin se osaa käyttää sitä näytön ohjainta ja nopeuttaa sitä videon loppuun saamista, renderöimistä, loppuun saamista. Ihan oikeasti. Mie teen siitä vielä videon. Hyvä kysymys. Erittäin hyvä kysymys. Tästä oli aikaisemminkin jo juttu. Joo. Nipa-filmissä sanoi, pakko antaa vähän taskurahaa, kun 6 vuotta katselin jo hyviä videoita. Kiitos. Nämä on siis oikeasti nämä on semmosia. Se on ihan sama, että onko se 1 sentti vai onko se 100 euroa, no ehkä 100 euroa on pikkusen eri kuin 1 sentti, mutta se, että
muistetaan ja huomataan, niin voi että kiitos. Sillä on iso merkitys mulle. No niin, tulihan sieltä. Peratus, 2 euroa ja sentti. Pakko laittaa vähän paremmaksi. Mä oon pelimies. Otetaan sille. Ja tämän jälkeen minä käyn kusella tuossa ja käyn täyttämässä lasini, niin katsotaanpas paljonko on sitten seuraava tuossa. Sori vaan. Mä oon vähän... Mut hei, jos teille käy, niin Kimpe pitää teille nyt pikkusen aikaa. Kehtaat se pitää seuraa? No mä voin tässä höpötellä niitä näitä. Joo. Mitä mä tein? Höpöttele niitä näitä. Kiljutokkas täyttämässä kaikessa rauhassa ja palaa sit takaisin. Mulla on loppu nyt kyllä panokset tuolta nyt sitten täytyy sanoa, että mulla YouTubeen ruokkii toi yksi prepaid-kortti, mulla on nyt loppu kyllä panokset, sieltä on nyt enää 37 senttiä saldoa jäljellä. Tälleen näin. Possu sinäfilettä. Lapinpuikulle perunamuodossa päärnäis. Kastiketta brändillä siivitettynä brändissä. Voitko kokeilla? Mä voin Jonetsin puolesta jo vastata tuohon oman mielipiteeni, että ensinnäkin tuo Lapinpuikulla perunamuussi kuulostaa ihan hyvältä, mutta miten se, maistuuko perunamuusissa, että onko se muusi tehty normaali potusta vai Lapinpuikulasta? Maistuu. Maistuuko ihan oikeesti? Kyllä. Olen päässyt maistamaan Lapinpuikulasta, siis oikeasta Lapinpuikulasta. Oikein tehtyä perunamuusia. Sitten on perreisi kastike juttu. Toi olisi ihan kiva tietää Jonetsin mielipide tähän, että onko samanmaikkuista kastiketta, että tehdäänkö se valmis kastike soosista, niin kuin sä jossain videolla sanoit, että nämä on ihan hyviä nämä tällaiset valmis kastikeainekset, vai pitäisikö se tehdä ihan silleen niin kuin oikea-oppisesti kananmunat hyydyttää silleen niin kuin vesihalteessa ja mitä kaikkea siihen nyt valmistusprosessiin kuuluukaan. Se peräsmäisen kastikkeen valmistaminen oikeaoppisesti, sehän on ihan aika loppujen lopuksi työläs toimenpide, josta aika monihan vetää silleen vähän niin kuin oikkoen niin kuin läpi just täällä valmis kastikkeella. Mitä mieltä tästä? Olen tehnyt molemmilla tavoilla ja olen tehnyt jopa silleen, että mulla on ollut se valmis joku Knorrin tai näitä purkkikastikkeita siinä vieressä, jotka on lämmittänyt mikrossa ja tehnyt sitten kaikkien taiteen sääntöjen mukaan sen kastikkeen nimenomaan pearnaisen, mikä on mitä sanotaan, että se on se kokin taidon näyte, että kun tehdään pearnaiskastike, niin ymmärrättekö te, jos minä sanon, että minun paletti ei huomaa siinä eroa. Eli paletilla tarkoitetaan makun ystyröitä, siis sitä, että kuinka makua tunnetaan suussa, niin minun se maun tuntemus ei huomaa. Totta kai niissä on eroa niissä, mutta onko toinen huonompi tai toinen parempi, niin en minä pysy sanomaan. Nämä valmiskastikkeet, mitkä on ainakin näiden laatumerkkien tekemiä, niin vittu ne on hyviä tänä päivänä. Ne on siis todella hyviä. No mä olen vähän nyt sitä mieltä, että osa on, osa ei, mutta mitäs mieltä sä oot, että
että niissä kuinka helpot eroja. Nyt Kimpe koittaa tässä saada minua ansaan ihan selvästi, eli kyllä mulla on niinku, on mulla paletti kunnossa, eli makunystyrät kunnossa sillä tavalla, että kyllä minä makuja erotan, ihan varmasti. ei pidä sitä... Pari viikon päästä alkoi toi Pohjois-Karjalan kiertue, niin voitaisiinko me tehdä vähän videoita, jossa testattaisiin, grillattaisiin vaikka erinäisiä makkaroita ja sun muita ja katsottaisiin, että onko se tupakka torruttanut, koska tupakka vaikuttaa myös ihmisen makuaistiin, senkin sä varmaan myönnät. Emme tiedä, haluisiko porukat sitten, pistäkääpä sitten siihen alle, siellä on se description setti ja kaikki nämä, että sinne voi laittaa viestiä meille, niin haluaisitteko työ, että tämmöistä testiä jopa piettäisi? Että siinä olisi ehkä sanotaan 8-10 makkaraa. Niin kuin tehdään sitten, että siinä olisi tupakoitsija myös arvostelemassa. Niin, tupakoitsija ja tupakoimaton, ja siinä saattaa olla parikin tupakoimatonta jopa ja mie veikkaan, että nämä tupakoimatta olla jopa alkoholin vaikutuksen alasia, niin kuin minäkin. mutta hei, työ päätätte nyt tämän, että haluatteko työ tämmöisen testin? Jos haluatte, niin ilman muuta tehdään. Jos ette halua, niin no way, sitä testiä ei tule. Niin, periaatteessa ihan kaikki käy. Joo, itse asiassa testi tulee joka tapauksessa, halusitte työ tai ei. Hei, mie lähden nyt turruttamaan taas näitä makunystyröitäni tällä. Taas? Vastaan sä kävit. En käynyt, koska mie vaan sanoin meneväni. Ei, sallitko, että mä käyn ihan nopeasti pisulla, olen 2 minuuttia poissa, mä en ole käynyt tuntiin missään. Niin. Niin mä tulen pitää sit seuraa kuuntelijoille siksi aikaa, kun sinä oot tupakalla. Niin. Tämmöstä Juttele vähän aikaa sinä nyt siinä, niin Tomminnes, mä käyn kusella. tämmöstä tää joskus on. Se on. Näin. Otetaanko ASMR? Mulla on kaikista ikävin video, mitä on, tai nämä mainokset, mitä TV:stä kattelee, on tää nainen, joka kertoo ASMR:llä jotain näistä ihmeellisistä namuista. Outoa. Joo. Mutta hei, mitäs täällä on tullut viestejä? Täällä on tullut viestejä aika paljon. Saan tänään halvalla possun sisäfilettä, suositteleeko Jouni lisukkeeksi Lapin puikulaa, perunamuusia ja pernaskaista brändillä. Ja. Oon kokeillut kaikkea. Mitenkä tuo lahjoitushomma toimii, kun mulla ei ole PayPalia tai muita? Lahjoitushomma toimii vaikka niin, että joka videossa on mulla osoite, tiedot, kyllä sinnekin voi lähettää. Kannattaa laittaa ehkä joku paperin sisään, että ei postissa katsele siellä, että siellä on 50 laitettu. 50. Mutta Pia, nämä ei ole oikeasti tarkoitettu mitenkään. Mie en ole rahaa vailla. Nämä on sen takia laitettu, koska jotkut haluaa ihan oikeasti laittaa rahaa. Sen takia minä olen laittanut nämä eri lahjoituskanava-mahdollisuudet. Heippa. Heippa. Annapas minä luen vielä nämä loput tässä, mitä on. Totta kai. Mitä on. Pernassikassike on aina yhtä epäilyttävän makuinen, oli ravintolasta tai K-kaupasta. Joo, okei. Pernassikassike on ihan
hyviä marketissa ostettuna. Minä olen aivan samaa mieltä. Ne on tosi hyviä ostettuna sieltä paketista. Marko Vanhanen kysyy taas, että kuinka saisi perunamoissa pysyään samppanjan kuplat, sampanja perunamusna tosiaan. Joo, okei. Juu, testiä vaan tulee. Sitten taas Marko Vanhanen. Aikoinaan oli jäätelö, jota alkoi ritistä suussa. Sitä jäätelöä ei enää myydä. En tiedä mikä se sellainen ainesosa on. Hyvä. Hienoa, että Marko viestit tänne kanavalle. Makuasioista ei voi kiistellä, sanoi koira kun pallejaan nuoli. Mistä Vikeroi sanoo, että Marko Vanhanen sooda striimillä hiilimonoksidia muussiin. Ja sitten tulee vielä yksi viesti. Makkarat vaan testiin, te Kaima Outokummusta. Eli varmaan siellä on Jonets myös Outokummussa. Hienoa. Hyvä Jonets Outokummusta. Tai varmaankin Jouni, mutta ihan sama. Ymmärrän toki, sanoo Pia-Suu Anttila. Mielellään tukin sinua toimintaa, kun kuitenkin jo vuosia saanut nauttia sinun videoistasi. Tiedän sen, Pia. Sinä olet ollut yksi uskollisimmista katsolijoistani. Mutta ihan oikeasti, niin kuin me aina pyrin sanomaan, on se, että minä en tarvitse mitään. Mulla on aivan kaikkea täällä, mitä me tarviin. Mitä tahansa sitten tulee lahjoituksena, ne menee kaikki lyhentämättömänä minun hyvinvointiin. Pääasiassa laitehankintoihin ja alkoholiin. Näin ne menee. Ja kaikkea saa laittaa. Ja niin kuin tiedät, Pia, kyllä minun luokse saapi tulla. Ja vaikka antaa sen vitosen sitten. Ihan näin. Mutta hei, nyt mie lähden tupakille ja onks meillä co-hosti paikalla? Kyllä täällä ollaan. Joo. Ja muistatteko... En mä tiedä, osaanko mä tässä nyt enää puhua, minä menin ihan sanattomaksi. Muistatte varmaan, kuka meillä on co-hostina, eli Peratus-kanavalta YouTubesta Kimpe on tuolla tällä hetkellä, ja Kimpehän on ihan toisella puolen maailmaa kuin mitä me ollaan. Me ollaan täällä Itä-Suomessa ja hän on hädintuskin Suomessa, kun on siellä... Hädintuskin, kyllä lähempänä Kehä kolmosta kuin Etelärannikkoa kuin joskus vielä muutama vuosi sitten. Joo, näin ne laittaa. Näinhän se meni näin. Mene tupakalle, mä pidän sun kanavasi yllä. Kaiken ne laittaa Kehä kolmosen syyksi, mutta annetaan heidän laittaa. Ja tähän semmoista pientä musiikkia, voitko laulaa vähän? Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Nyt tuli pientä musiikkia. Käy polttaa sen tupakkaa nyt. Olen mennyt jo. Takaisin, koska mä en tiedä muuta kuin, että mä alan kohta ruudaamaan emännälle kohta kyytiä kotiin. Se on töissä tulossa ja onko ketä autolla liikenteessä tuossa Tikkurilan alueella, niin voisi heittää ton mun emännän kotiin kohtaan. Ei kerro vielä tarkemmin, mutta missä on töissä siellä, mutta tuossa puolen yön jälkeen, jos sais kyydin tähän 2,5 kilometrin päähän, niin ei tarvitsisi bussilla tulla. Mä en nimittäin pääse tänään hakemaan jostain kumman syystä. Semmosta. Ettekäs nyt, mitäs Kimpe on tänään juomapuolta naattinut? Kimpe on tänään naattinut ihan pelkkää A-olutta, ei mitään muuta. Ja itse asiassa Kimpe ei ole tänään naattinut tuossa aamupäivällä 10
mä sanoin iltapäivällä yhden kolmion voileivän. Siinä on kaikki mitä on tänään mennyt suusta alas. Ja tää ei oo mitenkään mikään mun harrastus silleen, että tää on tosiaan täytyy sanoa, että juhannuksen jälkeen, siis juhannuksen ei otettu muuten yhtään mitään silloin, kun mä olin autolla liikenteessä ja tää on nyt niinku eka kerta. Nytkin oltiin Ruotsissa käytiin ja nyt vähän valehtelin. Otin kyllä menomatkalla kaksi tuoppia jo menomatkalla Tukholmaan, mutta maanantai oli ihan autoilupäivä Tukholmassa, niin eipä siinä sitten hirveästi voinut oikein ottaa. Sillä lailla. Ja tässä nyt vähän sitten niitä laivatuliaisia on tässä nyt sitten. Eilen tultiin kotiin ja sitten oli vähän muuten päässyt reissusta. Tänään tässä nyt sitten vähän naatiskellaan. Ensi sunnuntaina muuten, jos joku asuu Kaakkois-Suomessa, niin 7. päivä on Virolahdella Virojoella Hapavellijuhla ja hapavelliä siellä sitten syödään, joka on niinku ruisleipätaikinan juureen keitetty. Siellä on perunohkoja, vähän herneitä ja ruisleipätaikinan juurta siinä ja siitä keitetty sellainen hapavelli. Se on Virolahden perinneruoka ja mä olen menossa sinne sitten sellaisen hapavellin syöntihaasteeseen mukaan. Katsotaan, tuossa on mun 13-vuotiaan kummipojan kanssa, joka on syntyperäinen virolahtelainen. Ja kumpi meistä syö hapavelliä sitten enemmän. Tästä on tarkoitus, että mahdollisuuksien mukaan tehdään jonkunnäköinen videoproduktio. Tulkaa joku sinne syömään hapavelliä mukaan, jos asuu siellä Kaakkois-Suomessa. Sunnuntai 7. päivä. Virolahti, Virojoki kunnantalon piha. Kello 12 alkaa hapavellijuhla. Ja tosiaan niin tossa hapavelliä myynti alkaa jo varmaan jo veikkaan siinä 11 jälkeen aamupäivällä, niin lähdetään vellittelee. Mikko on yrittänyt kovasti houkutella mukaan, että tulisi sinne. Mikon kanssa nimittäin tuossa 2 vuotta sitten oltiin, kun vellijuhlat oli Klamilassa, niin oltiin siellä syömässä. Ja siinä on juttu. Itse asiassa siitä on video tehty, mutta sitä ei ole YouTubeen vielä laitettu. Perottelekkarissa näitä on kyllä näytetty useampaan kertaan. Joten tupakalta ole hyvä, saat puheenvuoron. Joo, on palaan, kiitos. Tuossa tuli Pialle sen verran viestiä, laittelisin Pia Suo Anttilalle, niin. Kolmioleivet. Toi on hyvä. Tuolla on tarkkana. Ei oo tunnistaa, mitä täällä on liikenteessä. Niin kuin Pia laittaa tuosta, meinaa lämmittää huomenna rantasaunan, juoda muutaman kylmän huulteeseen saunaan sekä uida. Kuuntelen saunan kuulostaa linnun laulua ja nauttia kesästä, mitä muut meinaat puuhata. Sen verran Pialle haluaisin sanoa, että tää nyt on pikkusen verhottava tää sanonta, siis kaikkeen siihen mitä haluaisin sanoa. Sieltä oikeasti osaa arvostaa, tietää sitä, miten paljon mie arvostan sitä, että olit paikalla, kun sanon vain näin, että kun
oltiin oikeuden edessä. Pia tietää, mistä asiasta on kyse ja mitä tarkoitan, ja muiden ei tarvitse. Mutta se, että sinäkin olit siellä, niin se on niin hatun ja peukalon nostoarvoinen asia, että jatketaanpas illan rattosaa viettoa sitten. Marko Vanhanen kysyi, että pitäisikö vaihtaa toinen kone, jossa on Skype. Mitäpä tuumaat, Jones? Kello on kylmä aika paljon ja minua vuode jo houkuttelee. Me ihmeessä pettiin. Ei se ole häppeä ollenkaan, että ei ole kaikissa liveissä mukana. Se on jopa monet pitää sitä ihan arvostettuna asiaa. Eikö näin ole? On. Eikö ole Kimpe vähän se on pikkusen niinku puolikas tämmöstä lähetystä, että ei voi sitä musiikkia soittaa. Joo, se on totta. Nee. Totta ja vähän pelottaa toi mikä artikkelaista siellä nyt sit onkaan, mikä numero muuttuu, että kun tähän asti on pelätty vähän sitä pelkkää musiikkipuolta, siitä on puhuttu, että mitä siellä uskaltaa näyttää, mutta kohtaa se voi olla, että siellä ei mitään kuviakaan voi näyttää, koska Höpö. mitä? Se ei tuu toimimaan koskaan, koska siellä on niin selkeästi sanottu säännössä, että parodia mielessä, ohjaus, opetus, neuvonta mielessä, näitä saa käyttää ja niissä ei ole niin kuin, mitä minä olen katsonut, minä olen aika paljon niitä tutkiskellut, niin siellä ei ole mitään sanottu semmoista esimerkiksi, että parodiamielessä saa käyttää 15 sekuntia, 30 sekuntia, 45 sekuntia. Ei niin mitään tämmöistä ole sanottu. Ja eiköhän siellä ole mitään sanottu esimerkiksi niin musiikistakaan, että musiikkia saat käyttää 15 sekuntia tai siis nämä on niin sekavia nämä säännöt. Kiitoksia Mr. Samsoni. Ei se meidän, että jos sä menet johonkin vaikka taidemuseoon ja siellä näkyy joku jotain juttua teet siinä, vaikka 2 minuuttia höpötä. Niin sä meidän, että se on ihan ok sitten teidän direktiivin mukaan. Tää on hemmetin hyvä, että jos tää menee näin niin kuin sinä puhut. Ja minäkin toivon sitä, mutta kun jossain puhutaan näin, että tää olisi todella paljon tiukempi tää juttu. Joo. Mitä on? Niin. No siis ei. Sano muuta kuin, että hemmetin hyvä on, että jos kaikki jatkuu niin kuin ennenkin. En minäkään osaa kommentoida tuohon sen enempää. Minustakin on hemmetin hyvä, jos kaikki jatkuu niin kuin ennenkin. Ja siltä vähän näyttää. Mikähän ei ole muuttunut tällä hetkellä. Että kaikki Ei ole, joo. Ei ole, joo. Kyllä. Tuli taas Casino-rahaa Mr. Samsonilta, kiitoksia tosi paljon, ja Vanhasen Marko taas sitten heittää jotain tuossa ihmekommenttia, mitkä ei itse asiassa Markokin kun heittäisi oikeasti
semmoista kommenttia, jotka liittyisi jollain tavalla johonkin asiaan, niin minusta se olisi todella hyvä. Mutta sitähän muuten saadaan odottaa. Leksa kyselee, että eikö nyt olekaan keskiviikko. Jonetsi, onko sulla jotain Markkoa vastaan, kun vähän vaikuttaa vähän siltä? Ei mulla ole Markkoa vastaan, mutta kun mitä minä on pitänyt esimerkiksi livejä ja sitten myöskin muut kommentoinnit, mitä Markolta on tullut, niin minä en muista yhtään asiallista kommenttia Markolta. Niin paljon kuin minä toivoisin Markolta asiallista kommentointia, niin ne on niin epäasiallista ja asian vierestä olevia, että se on kyllä tosi valitettavaa. Juha Haavisto kysyy, onko Jonetsi tullut naapureihin, saisiko Jonetsin luona tulla käymään. Jonetsin luona saa tulla käymään. Sen takia Jonetsilla on aina siellä videoiden descriptionissa, siellä on jopa osoite kerrottuna, että mistä minut löytää ja kaikki yhteystiedot, ei nyt ihan kaikkia, mutta tervetuloa. Tänne kyllä saa tulla käymään. Joo. 15. Tällä hetkellä suunnitelma on tosiaan, että 15. päivä heinäkuuta maanantaina. Onko se tulossa sinne päin käymään? Joo. Tuossa mistä Vikero on jo useamman kerran jo kysynyt Jankutan, että ripsvinkkiä toivoisin. Minä on tosi vähän tehnyt ripsejä ja se on yksi semmonen to-do-listalla oleva tälle kesälle. Eli tulen tekemään niitä ripsejä ja antamaan niistä oma ohjeeni. Mutta kun siihenkin minä on tausta tutkimusta tehnyt jo asiaan ja kun siellä on niin helvetin monta eri variaatiota, että miten ne tehdään. Eli kyllä me lähden nähtävästi tälle Coca-Cola-linjalle, mutta katsotaan. Ja Marko Vanhanen kertoo, 30% Jounin striimin kuvista täyttää viinipullo ja lasi. Sitä ei voi olla huomaamatta oma viini lasissa on. Joo, että niinku, missä nämä on nämä asialliset kommentit Markolta? Sitä me oon ottanut, niin kuin on joku muukin ottanut täällä. Joo, kerropas Kimpe. Älä tuohon ota kantaa, kun sulla oli jotain muuta. Markon kommenttiin, mitä tässä on nähnyt, niin ja mä nyt niissä tekisin, että tässä nyt mitään sellaista erikoista on, että jos pitäisi sanoa, että positiivinen, negatiivinen vai neutraali, niin on sanottanut nämä neutraalin kategoriaan jo. Niin. Okei. Sun kanava, niin sinä voit nää on nyt tehdä vähän makuasioita. Niin on. Niin kuin mä sanoin, että jos olisi mun kanava ja tälleen näin, niin mullahan on, niin kuin mä sanonut, että mulla on tappouhkauksia ynnä muuta kaikkea paskaa. Aika kuin paljon tullut, kun on ollut Helsingissä ajanut bussia 15 vuotta, niin sitten siinä on se, niin kuin se henkinen puoli,
No mites kävi? Mitäs luulet? Kumman valitsivat? Kylläkään ne pojat jäi, kiltisi jäivät. Tarjoilu vai ei? Kiltisi jäivät. Ei alkanut tarjoilu, vaan kaverit vaan jäi odottamaan sitten seuraavaa 109 ja mä laitoin sitten kyllä siitä sitten laitoin viestiä sitten eteenpäin tilaviestiä, että täällä on sitten odotettavissa, että ollut tarjolla seuraavallekin vuorolle. Nee. Joo. Tämmöistä se välillä on, mutta tää oli mun mielestä niinku, sieltä tuli sitten yksi asiakas tuli sitten kyllä sanomaan, että helvetin hienosti hoidettu tilanne, että kaikilla oli hauskaa loppujen lopuksi. Aivan. Mä ihmettelin sitten, että kun jotkut saa kuitenkin niitä kokkauksia kiinni, aina puhumalla hoitamalla näitä tilanteita, että Nee. on sitä, täytyy sanoa, että Mäkelän kadulla on itsekin joskus juostu puukkomiehen perässä bussia ympäri ja katsottu, että ehtiikö livahtaa jossain välissä ja tuomelta sisään saa oven kiinni. Jälkeenpäin on hauska juttu, mutta sillä hetkellä kun tilanne on päällä, niin pelottomia juttuja keskellä yötä. Aivan varmasti. Nee. Nää on niin pitkä pysyy siinä oman kodin 4 seinän sisällä, niin silloinhan kaikki menee helvetin. Näinhän sanotaan. Joo. Saatais Marko muuten lähetykseen. Mitäs mieltä on yleensä? Ilman muuta, jos Marko haluaa soittaa, niin haluatko Marko soittaa Skypeen? Onko mahdollisuuksia? Perjantai radio on oikea osoite. Tai kuka tahansa. Niin. Tahansa. Ei se ole Markosta kiinni nyt. Että jos joku haluaa soittaa, niin perjantai radio Skypellä sinne vaan soittoa nyt ja katsotaan, että ootteko te oikein immeisiä. Katsellaan miten käy. Luultavasti, Niitä näitä tässä. luultavasti kävi huonosti, mutta ei jaksa vaihtaa koneetta, sanoo Marko. Okei. Nyt ei ole muuten oikea Marko edes kysymyksessä, että siellä on joku joka on kaapannut tilin. Näin veikkaan. Joo, tääkin vähän kuulostaa vähän. Näin. Ja niin kuin nämä kommentit aina ollut tältä tililtä, mitä tulee, niin ei ne ole oikeeta Vanhasen Markkoa. En uskokaan. Voi aina olla. Mikä tämä taustameteli on, kysyy Ristisaatana. Mikä taustameteli? Mulla on täällä ainakaan mitään taustameteliä. Joo, ei täälläkään. Tai minähän en kuule muuta kuin Oman korvien tinnityksen. Niin, tinnitus ja sitten se sun ääni, mitä kuuluu Joo. mä en huudattanut mitä lähetykseen menee. Eikä mullakaan tässä nyt päällä mitään monitorointia. Mutta tuossa aikaisemmin testailtiin jo, että nämä pitäisi olla ihan ok, nämä meidän viritykset. Eli jos sulla on jotain taustameteliä, niin katoppa ympärillesi. Kai ne on ne lapset siinä ympärillä. Jokohan ne joutais nukkumaan vaikka.
Joo. Kyllä, näin voi olla. Joo. Nyt tässä on mielenkiintoinen sitten tosiaan tämä kysymys, että onko tämä Marko Vanhanen aito Marko Vanhanen vai feikki tässä. Ollaan nyt kuuntelemaan nyt näitä lausuntoja, mitä tuolla tulee. No, jos mie sanon, että tämä Marko Vanhanen, mikä täällä on, niin tää on täysi feikki. Niin pistäkääpä perusteluita sitten, että minkä takia ei olisi. Joo. Jos heidän on nopea kysymys esimerkiksi tällä Marko Vanhasella, niin heidän ihan nopea testi, että mikä on sen isännöitsijän sukunimi, mikä jota taloyhtiössä on ongelmia. Jos tää vastaus tulee nyt 10 sekunnissa, niin saadaan vähän osviittaa, mutta jos tässä pitää alkaa googlettamaan jostain, niin sitten on feikki. Tai epäilykset feikin suhteen kasvaa entisestään. Nee, näin on. Ja ei tuu vastausta, että mikä on ongelma isännöitsijän nimi. Ei tunnu tulevan. Tai kysytään, että mikä on sen isännöitsijän etunimi edes. Niin mä voin antaa vinkin. Etunimi on sama kuin yhdellä tässä hiljattain olleella presidentillä oli etunimi. Ei ollut Martti Ahtisaari eikä Tarja Halonen, vaan sukunimi viittaa yhteen puuhun ja hänen etunimi oli sitten sama kuin Marko Vanhasen taloyhtiössä aiheuttaneen isännöitsijän nimi, joka aiheuttaa ongelmia, mutta ei tuu vastausta. Se on kuitenkin Maunohan on se etunimi. Sitten jos joku vielä räväyttäisi, mikä on se sukunimi. Mauno Kaikko. Aivan, mutta ei Marko Vanhanen niin itse ehtinyt edes vastaamaan. Ajatellaan. Feikki, mikä feikki? Valelääkäri, vale Marko, onhan näitä. Me oli hieno tuossa Kiihtelysvaarassa, kun asuin, niin siellä oli lääkärin nimi oli Valeria. Se oli niin kuin todellinen Valeria-lääkäri. Valeria, lääkäri. No. Taisi se olla ihan oikea lääkäri. Ainakin se antoi ihan oikeat reseptiä sille. Joo. Mutta mitä sä oot mieltä, jos heidän tällaisen kyssärin nyt, että jos jollain on tarve esittää Marko Vanhasta, niin mitä se kertoo niin kuin ihmisen mielenlaadusta, joka esittää häntä? Niin. Ja olkoon nyt Marko mikä on ja kaikki kunnia hänelle, mutta minun kiinnostaisi nyt se, että mikä on se, mikä tekee sen, että haluaa alkaa esittämään jotain muuta kuin mitä itse oikeasti on. Nee. Tai niin, on se sitten Marko tai mikä tahansa. Niin, kyllä. Jos nyt olisikin joku muu, että vaikka minäkin alkaisin nyt pönkittää itseäni, että mä oon Vladimir Putin tai Donald Trump, niin uskokoon sen nyt kuka tai ei usko, mutta siinä voisi olla jonkunlainen motiivi niin kuin takana, ehkä. Mutta kyllä mä nyt toistaiseksi kaikki paperit allekirjoitan omalla nimelläni ja jos nyt sitten esine, niin olen sitten vaikka Perattus-nimellä täällä ja tällainen, mutta Ommik on mun etunimi kuitenkin niin kuin väärinpäin kirjoitettuna ja sen voi siitä kääntää sitten, mikä on etunimeä sitten sukunimen
Niin, Ai mitä? aivan. Näin, niin, ja siis seuraavassa jaksossa paljastetaan sukunimi. Mutta niin ehkä. Ehkä. Ei sitä mitenkään luvata, että sitten Ei. paljastuu. Mutta se mikä tässä on hienota, niin Jonetsin kaikki tuntee Jonetsina. Jonetsihan on sukupuoleton ja ei silloin sukunimeäkään edes. Onko se Jonetsi sukupuoleton? No kyllä näin näyttäisi olevan. Siis Eunukki. viimeisten tietojen mukaan. Elikkä ei ole muna aika pillua vai? Voisi sanoa, että eunukki. Eli mulle voi ihan huoleti antaa omat emäntänsä vaikka huoltoon illaksi, jos lähtee yöksi johonkin vaikka iltarientoihin. Siis aivan huoleti voi antaa. Jopa tulee juttua perkulle. Kyllä. Ja näin on muuten moni antanutkin. Ja voi niitä hauskanpitoja. Lupaat mies joulupukki. Niin. Niin. Aattelepa. Kyllä tämä maailma on monimuotoinen. On. Nee. Ja niin, että Kimpe, tervetuloa vaan emäntäs kanssa tänne meille kylään. Joo. Mutta niinku samalla niinku toi yksi kaveri tuossa kertoo ei vittu, en mä kehtaa sitä sanoa ääneen, mitä se sanoo ruotsalaisista, että sun kanava menee alas. No, koitetaan. Mitä koitetaan? Niin, että meneekö kanava alas? No, oli puhetta noista, eikö nyt on parempi? Nyt mulla toimii sen verran kontrolli, että nyt mä en sano siitä yhtään mitään. Aha, okei. Okay. Puhutaan siitä VK-kanavalla sitten jo jossain vaiheessa, mutta nyt ei tässä vaiheessa. Tehdään tälleen. Mutta siis oikeasti kunnioitan että jollakin kontrolli toimii. Joo. No hei, tässä alkaa pikkuhiljaa puoliyö sieltä hiipiä. Emäntä pääsee vasta puolen tunnin päästä töistä, niin jaksasitko mitenkään jatkaa tunnin verran vielä? Okei. Mennään, kato. Otetaan sit kun tuossa ovesta käy eukkokohon sisälle, niin minäkin on sulle laittanut vähän lahjoja. Mä oon laittanut vähän patteria lisää jossain vaiheessa. Pieppäs yleisön viihtyvänä miekään tupakilla tässä välillä. Kyllä me tässä on äänen päässä, mikä kuulee koko ajan, mitä siellä kerrot siellä, mutta... Joo niin. Sinne läks taas. Röyhtelemään tupakkaa. Tässä on varmaan porukka vaihtunut muutamaa kertaa jo tässä lähetyksen aikana ja tuossa puhuttiin tuosta tupakoinnista jo vähän aikaisemmin. Mä tuossa jo silloin sanoin, että mä oon lopettanut tupakoinnin ja varmaan tosta sen
vaiheessa tuli se, että mun toinen kaveri, joka poltti tupakkaa ja pyysi multa niinku tupakkaa, niinku pompas tupakkaa multa, niin se nauroi mun, kun näki mun vihreän Barclay-askin. Se sanoi, että joo, ei helvetti, että tollaista ei yhtään mitään, että mun paistas tosta niin punaista Marlboroa. En tiedä mitä se tupakka on ja sitten tuotin punaisen mallon siitä, vittu mennäs meillä niinku suunnilleen jalat alta. Vittu, kun vetäisin siinä kunnon heikoista tekaareita oikeesti tupakasta ja mitä tuosta vuoristoilmaa filsun läpi. Siitä alkoi mun tupakoitsijan rooli sitten. Ja sitä sit jatkuu siinä sitten toistakymmentä vuotta. Minä nyt jos sanon, että nyt tulee kohta 50 mittariin. Jos kun mä 35 suunnilleen lopetin ja 20 suunnilleen tai 18-vuotiaana aloitin, niin tulihan siinä nyt kuitenkin se toistakymmentä vuotta sitten kerrytettyäkin. Silleen, minä jotenkin. No mitäs tässä? Joo. Mitä kommentteja tullut tupakointiin liittyen? Siis onko tänne viesteihin tullut kommentteja? Mä vaan puhuin silmät kiinni tässä. Vanhasen Marko sanoi, että Jouni otetaan, jos uusi olet kiva tubettaja oikeesti. No, mie ihan kiva tubettaja. Siis, mie on tehnyt näitä tupetuksia niin pitkään, että mie on huomannut, että paljon kivempi olla kiva tubettaja kuin ikävä tubettaja. Mie en oikeesti kanavalla niin oo hirveän paljon näitä ikäviä asioita edes tuonut esille. Niin. Pitäisikö niitä tuoda? Ei varmaan. Tai ehkä siksi se ei tää niinku minun kanava on edes päässyt kasvamaan niin kuin tämän ikäinen kanava, mitä mullakin on, olisi voinut kasvaa jo niin paljon isommaksi. Miten me on ajatellut asian on se, että mulla on tärkeää ne katsojat, jotka katselee minun videoita. Ja jos ajatellaan, mulla tulee 6000 täyteen nyt ihan pian katselijat, siis tilaajissa. Ja minun jotain kauppakassi tai ruokavideoita, mitä nyt katsellaan enempi, niin niitä katsotaan sitten kuukauden aikaa, mitä nyt kuukauden ne saattaa olla niin 1000, 1500, korkeintaan 2000 kertaa, niin mitä nämä on nämä 8000 muuta tilaajaa? sitä me on oikeasti ihmetellyt. Mentikö nyt aiheesta poikki? Mutta niin. Mistä me yleensä puhut? Mistä mä puhun? Tupakoinnista. Ehkä se on juuri se syy. Mut hei! Nyt mä haluan teille katselijat kertoa, kanavani katselijat kertoa, että mulla on nyt suht hyvä ympäristö tässä ihan tietokoneelta tehdä näitä livejä. Antti, tuo kamera pitäisi saada uusittua. No, se uusitaan sitten, kun tulee riittävästi taas sitten sitä massia sieltä teiltä päin. Mutta mulla on nyt mikrofoni hyvä. Mulla on tuossa alhaalla on helkatin hyvä tuo, mikä tuo on, mikseri, millä me pystyn säätämään näitä ääniä. Ja mitäs te tykkäätte? Onks tää ihan hyvä ympäristö noin niinku kaikki? Ja tuolla on tommonen mustavalkea näkyy tuo tausta. Mutta Hyvältä vaikuttaa. niin,
Sä oot jäävi sanomaan, kun sä oot ostettu mainos. Ostettu mainos. Kimpe on ostettu mainos. Ei muuten oo ostettu mainos. Puolin eikä toisin, että kyllä tässä ihan samalla lähtöviivalla ollaan. Eiks ollakin? No niin, nyt se lopetti sitten keskustelun kokonaan. Minä en lopettanut keskustelua, vaan kuuntelin tuossa vaan pienellä viimeellä, kun siinä Marko kommentoi vähän aikaisemmin turhaan uskemassa, kun ei mitään saa selvää. Ja nyt tuossa äsken tein itse tällaisen testin, että kuuntelin tuon lähetyksestä tuon striimin tuossa äskeisen kommentin jälkeen, niin kyllä se siihen taustamusiikkiin lähes se kuuluu ihan niin kuin todella hiljaa sieltä. Ai jaa, okei. Joo. No nyt sitten ois mahdollisuus tehdä tämmönen homma vielä, että laittaa tuo mikrofoni tuohon, laittaa tää mikrofoni täältä päälle. Puhupas nyt. Tuori. No, minä tässä voin puhua kaiken aikaa. 1, 2, 3. Tää on hyvä, kun tää soundcheckin tässä vaiheessa iltaa. Joo, Ehkä taas kannattanut testata jo alkuvaiheessa. on ja sitten kun soundcheckin ottaa vielä tällaiset, se tulee sulle viiveellä nytten. Puhupas nytten, niin mennään tuosta. No niin, testiä 1, 2, 3. Tosi hiljaa se kuuluu, että se tulee jotenkin vähän niinku jotain ihmereittiä. On ja sitten kun me laitan tuon toisen mikrofonin päälle tuossa, niin näkyy antavan sitten viiveellä nuo kaikki puheet tänne, mutta jännä homma, että kukaan ei ole tuosta mitään sanonut, jotenka voimme olettaa, että kyllä tää on ihan ollut kuuntelijoita. Vai mitä mieltä kuuntelijat ootte? Onks tää olisiko näin, että minä kääntäisin tämän mikrofonin näin, jolloin minun ääni tulee vähän tästä sivusta ja sitten Mutta jos sulla kännykässä tulee toi mun ääni, Skype-ääni mikserille, niin eikö se siitä pitäis mennä sinne siiville ihan normaalisti silleen? Siis- Mikä siinä nyt sitten on ongelma? siis kännykästä sinun ääni tulee kännykän kaiuttimen kautta. Se tulee kaiuttimen kautta. Joo, Se joo. ei tuu mistään piuhaa pitkin, ei tuukaan mikserille. Ei, en ole laittanut, siis sehän olisi varmasti ideaalitilanne sitten se, että laittaisi tällä tavalla, mutta tää pitää meidän ottaa nyt ihan oikeasti jo kahtoon joku päivä, että mitenkä tää on hyvä. Koska siinä on mahdollisuuksia tuossa mikserissä, kun on Bluetooth myöskin. Niin me voi laittaa sen Joo. Bluetooth-yhteydellä menemään tuohon mikseriin. Joo, jos sä saat vaan kännykän Bluetoothin, että se antaa sen sinne, jos sulla on Android-puhelin, niin sulla voi olla ongelmia saada se, vaikka se muuten normaali puhelin antaa sinne Bluetoothin kautta ulos, niin se voi olla, niin kuin mä oon sullekin sanonut joskus, että joidenkin Android-luurien kanssa on ongelmia, että se ei välttämättä sitä Skype-appin audiota ei välttämättä saakka niin helposti tuonne Bluetoothista pihalle. Vähän riippuu sitten. Aivan. Mutta se on testattava meidän vielä. Ja Kyllä. anteeksi teille kaikille kuuntelijoille, että tämä nyt on tämmöistä sähläämistä, mutta kun asioita halutaan kuitenkin kehittää, niin ne jollain tavalla pitää kehittää ja
olkaa mukana. Älkää vielä heittäkö sitä tilausta kaivoon minun kanavalta. Ja muistakaa se Peratuksen kanava tilata. Siellä on hienoja videoita. Mikä sulla on, mutta saaks kysyä, mikä puhelin sulla on siinä käytössä? Mulla on tuo Honorin 8. Eli Joo. ihan hyvä puhelin siihen nähen, Joo. missä ei vielä raja... Ihan perinteistä plugiliitettä, mistä sä saisit audio sellaisena ulos ja... sä voit kuitenkin sitä Skype-puolussa sitä toiseen suuntaan käyttää sitä niinku puhelimen omaa mikkiä, mutta lähinnä se, että saisit sieltä Skype-luurista lähetykseen menevän audio saisit sellaisena, kun se sinne puhelimeen tulee, että sä saisit sen joku plugin kautta siihen mikserille. Niin sillähän mulla on niinku asia, että soittajan äänihän kuuluu niinku, jos sä soitat vaikka mulle lähetykseen, niin sä kuulet siinä lähetyksessä mun äänen sen puhelimen mikin kautta. Mut sitten lähetykseen menee taas sitten se ääni, mikä tulee puhelimen 3,5 millin plugin kautta tulee mikserille. Niin se menee sitten taas sitten se lähetykseen. Eli mulla on tavallaan 2 mikkiä sit käytössä. Toisesta menee mun puheen kokkamikin kautta lähetystriimille. Ja sitten kuka on puhelimen päässä, niin se kuulee mun äänen sitten vähän heikommin, mutta hän kuulee sen sitten puhelimen mikin kautta. Pääasia, että lähetykseen saadaan molempien ääni sitten niin suunnilleen tasapaksuna, mitä sitten säädellään mikserit ja niiden liukujen avulla. Joo. Jännä homma. Näin. Eli sä oot koko ajan niin tässä niin kaiuttanut mun ääntä sun lähetykseen, että se tulee puhelimen kaiuttimesta ja hyppää ihan niin sun huonetilan kautta siinä audiona sun mikkiin. Niin. Näinkö mä nyt? Okei. No, ei siinä mitään, se tapa tuokin. Sen takia se saattaa olla, että se on jäänyt vähän heikoksi se soundi siinä. Voi olla. Mutta siis pääasiahan tässä on, että minun soundi tulee hyvänä. No sehän se on niinku, totta kai Niin. se on se tarkoitus. Hyvä. Joo. Kyllähän nyt olisi typerää se, että toisten ääni tulee parempana ja minun ääni huonona. Aivan. Näin minä kyllä ajattelin sen tuossa, mutta voi olla, että minä ajattelin sen uusiksi jossain vaiheessa, että vierailevien tähtien äänikin voisi kuulua hyvänä, mutta katsotaan. Toistaiseksi mennään vielä tällä. Alright. Eipä siinä mitään. Näin mennään. Nyt kuulemma kuuluu ihan ok tällä hetkellä. Joo, kyllä se kuuluu. Siellä on aina löytyy näitä, joilla ei kuulu oikein hyvin ja eivät oikein kuule, mutta käynti korvalääkärillä auttaa niissäkin asioissa aika paljon. En tiedä. Joo. Nyt olisi kiva muuten tietää, että kun porukkaa on varmaan sellaisia, jotka on Ruotsissa käynyt ja on käyty Virossa ja joka puolella ja tälleen näin, niin mitäs mieltä jengi on yksi rakas lempiruoka meille on lihapulla. Niin mitä Suomessa nyt myyä, niin ainakin mun mielestä Kivikylän lihapullat on niitä parhaita. En tiedä mitä mieltä muut olette, mutta onko kukaan tuonut Ruotsista koskaan lihapullia? Ja jos on tuonut, niin minkä merkkiset lihapullat Ruotsissa on parhaita? Mulla ei ole tuttua tuo ruokatuotteiden tuominen, että nyt pitää kyllä luottaa kuuntelijoihin, että siellä joku on edes joskus tuonut jotakin. Onko Jenssi koskaan käynyt tuossa Eckerölainen laivalla Tallinnassa tässä Eckerölainen Finlandialla tai Nordlandialla, mikä oli ennen Finlandia, niin siellä on mun
aivan mahtavat lihapullat siellä. Never. Tarjolla. En oo koskaan käynyt. Joo, voisin sanoa, että ne on Suomen parhaita. Lähtisikö noin joku Itämeren varustamot, nää Eckerline ja Tallink Silja ja nää niinku mukaan, mitä näitä nyt on, et jos sä laittaisit sellaisen kyssärin niille, että kerätään tällainen arvovaltainen raati ja me tullaan arvostamaan Itämeren parhaimmat lihapullat. Risteilyt ja buffetit tai noin ateriat kaikki kato tuomaristolle. Lähtis varmasti. Laitapa vähän kyssäriä menemään. Oo. Et siinä saas mainosarvoa sitten. Tämähän on kaikkihan tietää tän Epic Food Battle, niin vähän siihen soveltaen sitten tehtäis tuo homma. Jähäri ja sinä ja joku toinen lihapulla ystävä siihen. Minä olen lihapulla ja aivan varmasti löytyis kyllä siihen sitten hemmoja, jotka lähtis mielellään mukaan tuon, kun on sponsori mukana. Joo, ja toihan olisi muuten, siis jos on semmoinen YouTube-kanava tässä nyt, niin kun sulla on hyvä kasvava kanava, niin se, että jos sinä vielä saataisiin tänne laivayhtiö sit mainostus omilla web-sivuilla. Tämähän on nyt ihan se toiveajattelua, että tää menisi niin pitkälle, mutta ajattelin, jos on nyt olisikin joku Ronnie Back tai joku muu tyylinen kanava, että olisi yli 50 000 tilaajaa tälleen, niin se voisi olla ihan, mutta ei sulla enää kauan mene siihen. Ei, mulle ei mene enää kauan siihen. Ei mene, se on ei ihan, kauan, ihan viikoista kiinni, että on 50 000. Ilmaiset ristelyt tuomaristolle, koska hän ei nyt maksa niille nyt mitään siellä sitten. Kun tehdään tää joskus syksyllä, kun on muutenkin laivat ihan tyhjinä. Syksyllä tai talvella. Ja kaikille niinku hötit ja noin sapuskat siellä sitten, ne lihapullat ja kuvataan videomateriaalia sitten. Tallinkki, Viking Line, Eckerline. Pitäisikö ne ottaa vielä haastaa Ikeakin Mantereelta mukaan Ikea lihapullineen, niin Siellä lähdet nyt ihan liian vaatimattomasti liikenteeseen. Nää pitää oikeesti tehdä silleen, että haluatteko te, että me tulemme teille, että jos näin, niin pistätte sitten tähän meidän risteilyn päälle sitten ihan kunnolla matkarahat ja muut. Et näin se pitää mennä. Ei sinne saatana ilmaisin lähetä. No ei tietenkään. Ei tietenkään. Joo, kyllä. Kuka se ilmaisin lähtisi? Mietipä itse omalle kohdalle. Joo, olen ihan samaa mieltä sun kanssa, että näin. Pitää tehdä. Kyllä, näin. Lähdetään ilman muuta. Ja mitä pikin? Ja sitten vois samalla tavalla nämä lentoyhtiöt kanssa kilpailuttaa, että ja matkayhtiöt, että meillä olisi tulossa tässä 50. Haloo. Aika iso yleisö olisi katsomassa. Ettekö muuten kaikki olisikin katsomassa, jos tehtäisiin tuommoinen... Kuka ei olisi katsomassa? Älkää nostako kättä ylös nyt. Huomenna alkaa muuten taittolennon SM-kilpailut Malmilla. Onko täällä Helsingissä ketään kuulolla? Joo, se olisi kyllä niin mahtavaa päästä kahtamaan, että voi Jessuksen pyssy. Joo, huomenna oliko se 9.14
Ja sitten kello 18-20 on ja koneet ilmassa ja sitten huomenna on siis torstai ja sitten on myös perjantaina myös sama aikataulu 9-14 ja 18-20. Tää, jos ketä kiinnostaa taitolentoa, niin Helsinki-Malmi on näinä 2 päivänä ja yleisölle tilaisuus on täysin maksuton. Tänäänkin tässä, kun meiltä kuuluu noin 2 kilometriä on matkalla on suunnilleen linnutietä kuului ääniä ja kuului muuten jo eilen itse asiassa. Mä sanoin jo, että se muuten puhukin siitä, että eilen ei pitänyt olla mikään virallinen harjoituspäivä, mutta Maikkarin MTV:n 10 uutisten lopussa oli sitten joku pätkä, missä oli toimittaja laitettu taitolentokoneen kyytiin. Mä luulen, että se oli todennäköisesti sitten se sama lento, mikä sitten tässä meidänkin korviin tässä iltasella oli tehty itse se juttu sitten joskus joskus siellä alkuiltapäivästä. Joo. Se pitäisi löytyä sieltä mtvuutiset.fi sivulta, jos jotain kiinnostaa käydä katsomassa. Käykähän katsomassa. Älkää nyt käykää sitten sen jälkeen. Älkää nyt. Ei, hyvänen aika, että nyt jos kaikki... Jonetsilla alkaa tulla väsymys pikkuhiljaa. Ei no pikkuhiljaa alkaa, me on jo tuossa luovuttanut jo pikkusen aikaa sitten. Sitten täältä... Olisin käynyt jopa syömässä jotakin. Mä en oo edelleenkään syönyt koko päivässä, kun se yhden kolmioleivän ja juonut vaan kaljaa koko päivän. Joo, mie on syönyt yhden 4 Mitäs mulla leivän päällä mulla oli, oli hampurilaispihvi ja siihen laitoin sitten 1,5 nakkia siihen väliin ja sen on syönyt tänään, että kyllä tässä vähillä ruuilla on menty itekin. Joo. Nyt kun tässä on kesäloma menossa, täytyy sanoa, tavallaan kesäloma, niin kuin Jonetsi kyllä tietää sen mun kesälomatilanteen, niin mä voin sanoa sen, että nyt on tämä päivä, mikä tässä on menossa, ja huomenna on, eiks huomenna on torstai, eiks niin? On. Toivottavasti. Perjantaina todennäköisesti otetaan heti yhden välipäivän jälkeen keittoa vähän lisää sitten uudelleen. Mut sen jälkeen sitten tuleekin vähän pidempi tauko sitten taas sattuneista syistä. Siinä on hapavellijuhlat, niin kuin sanoin, niin on sitten sunnuntaina ja siinä aletaan sitten tekemään kaiken maailman valmisteluja sinne sun tänne ja otetaan vähän tuolla tekniikkaa. Ajoneuvon tekniikkaa, miten toimii automaattivaihteisto. On vähän ongelmia auton kanssa, ei siitä sen enempää, niin kuin Iilo 22 sanoo, ei siitä sen enempää. Ja pläpäti, mutta hei, perjantaina näillä näkymin on tulossa Perätelkkarin lähetys. Tässä on se siihen sanoo. Hienoa. Mukana ollaan niinku peräpukama. Tutko kouhostaamaan vastavuoroisuusperiaatteella? Kyllä, me voin tulla kouhostaamaan. Sulla ei oo mitään sellaista hirveen tärkeetä siinä silloin. No käsittääkseni ei oo, että ei ainakaan ole vielä tiedossa olevaa. Ei haittaa mitään, jos jotain tulee, jos ei tuu, niin sitten ei tule ja pärpäti ja tälleen näin. Mutta siis PeräTVhän on semmonen, että siellä ei oo kaikille kaikkea. Mutta siellä on jokaiselle jotakin. Kyllä. Ja sehän on hyvä. Joo. Siellä on aika paljon, katsellaan vanhoja sellaisia videoita, mitä ei oo ikinä YouTubessa julkaistu. Viime lähetyksessäkin oltiin muuten Vierahon vanhassa harrastenurkassa takomassa flipperiä. Ja siinä oli muuten tämä äänessä myös tämä
lähetyksistä tuttu tämä, joka merisäältä luki tämä, mikä hemmetin tyyppi se nyt olikaan nyt nimeltä. Hitto, nyt minä on niin humalasta, minä en muista nyt tämän. Sano sinä, avitas mua. En minä muista. No kyllä sinä nyt muista se, kuka luki Pasilla aina nämä merisäätiedotukset. En. Tää kansanedustaja. Nykyinen kansanedustaja, vai onko se nykyinen kansanedustaja? Ei, mikä kansanedustaja, kun tää kuka almas mulla sen yhden jinglinkin, sen Jorma Uotisen, sen pätkän sen. Tiedän kyllä, mutta en mie muista. Hitto mä saan nyt nimeni päähän. Nee. No olkoon kuka on, niin oltiin siellä harrastonurkassa ja hän siinä morkkas vieraan kahvin keitintä, niin se mikä kerkes, kun se oli nyt pittynyt paskanen keitin ja tälleen näin. Satai Vesa kahvin keitin, se nyt oli. Nee. Ois tämmöstä. Ihan ihme juttu, mutta ei sillä mitään väliä. Perjantaina katsotaan näitä juttuja. Liittykäs tuonne Facebookiin. Joo. Liitytään. Liity sinäkin, jos et oo tehnyt sitä. Minä liityn. Siellä kanavallahan oli muuten, tai siinä ryhmässä oli muuten, siinä oli yhdessä vaiheessa vähän enemmänkin sitä porukkaa. Muistat varmaan, kun se ajettiin alas, kun siellä oli niin paljon sitä kuollutta jengiä. Joo. Kuollutta jengiä ja sitten se tapettiin koko ryhmä pois ja pienen hetken päästä perustettiin uudelleen ja tälleen näin. Sama se on YouTubessakin, että kanaville tulee tilaajia ja se tilaus pysyy aina voimassa. Vaikka ei kävis niinku vuosin katsomassa jonkun kanavan videoita. Oot sä huomannut muuten sellaisia? On huomannut. Että vaikka olisi niinku 1000 tilaajaa, niin ja sä laitat sinne videon, niin eihän siellä ole välttämättä niitä katsojia. Jos sulla on huono video, niin se kerää silti vaikka kuukaudessa vaan murto-osaan siitä tilaajamäärästä. Mutta jos on hyvä video, niin sitten se menee taas yli tilaajamäärien. Mistä se johtuu? Joo. Tämmöstä vaan on. Nukkuvia on. Nukkuvia on niin paljon. Kyllä. Kukas kertoo verenpaineesta tällä hetkellä? Mä vilkaisin nyt jolla on verenpainetta 10. Uusi. Aika hyvä. Ei tossa mitään. Se paikka alhaiset tollaset. Etenkin jos on vielä miespuolinen. Eikö mitä sä tiedät sen luulet, että jos sä menkään verenpaine, mitä ois? Tällä 104, 105, ehkä 95. Siitä välinen alapaine. Kyllä, ei mulla hirveän huono oo ollut verenpaine. Mut meillä se alapaine menisi niin 100 kuitenkin vai? No siinä 100 pintaan saattaa olla. No, aika kova kuitenkin. No ehkä ei jaa. Vittu kun me en oo pitkiin aikoihin, varmaan vuoteen mitannut. Onko sulla kuitenkin mittari itellä? Ei oo, emme oo tarvinnut. Pitäisikö me ottaa toi Omroni mukaan sit, kun lähdetään? Ota ihmeessä. Tehdäänkö video siitä? Sun verenpaineen mittauksesta. Totta munassa tehdään. No sit mun pitää sanoa kirkkoon, että otetaan mittari mukaan. Kyllä
mä veikkasin, että mä lähtisin nyt mittaamaan, niin se on varmaan... Ei paljon menisi väärään, jos mä sanon, että olisi joku 138 kautta 90 saattaisi olla nyt niin aika lähellä tällä hetkellä. Joo. Alapainehan se on se niinku se... Mikä on se niinku se... Itse asiassa en minä tiedä, kun mulla on aina ollut hyvä. Semmoinen ei niinku oo mitään painelääkkeitä kukaan koskaan tarjonnut, niin en minä tiedä. Eikä minun kiinnosta sen enempää se. Okei, no mulla on painelääkkeet. Täytyy sanoa myöntää, että ne on ja nyt niinku suunnilleen... No tänään nyt täytyy sanoa, että tänään jätin nyt painelääkkeen ottamatta, kun tiesin, että tästä tulee tällainen päivä, niin... Eilen on otettu viimeksi, ja sekin on sitten, meni vielä iltapäivä sitten kello 15. Huomenna otan sitten taas nappi naamari heti aamulla, kun alkaa tuntua siltä, että kestäisin sen pienen painevaihe sitten, mitä se siitä alkaa pikkuhiljaa tulla. Että täällä on nyt vintti ihan pimentyä sitten. Aivan. Ei sekään ei oo hyvä, että vintti pimentyy. Ei se ole hyvä. Eikä se nyt sillä lailla, ei se nyt taju lähekään. Vaikka nyt olisi ottanutkin aamulla yhden napin ja tänään vetäis kännit, ei tuo nyt sillä, ei se nyt ole ennenkään henki lähtenyt. Mutta ehkä siinä on kuitenkin se, että jos pitäisi lähteä kävelemään tai jotain tollaista juttua tekemään, kyllä se niin huomaa, että reisilihakset väsyy ja tuossa tuntuu, että lonkkanivenet lähtee kävelemään pois sijoiltaan ja jotain muuta tällaista ihmeellisiä sellaisia tuntemuksia tulee, mitä ei niinku normaalisti niinku tulee. Että ihan menee niinku maitohapoilla alkaa mennä niin herkästi kun hemmetti, kun paineet kun laskee, niin ne laskee tuolla muuallakin kropassa lihaksissa, mitkä tarvis vähän sitä vääntöä sitten, varsinkin tällä kropalla. Joo. Mut hei, joo. Nyt et lopettaa jo. Mulla alkaa hyytyä nyt. Uniapneat alkaa tulla näyttää voimia. Pitää pikkusen saada jotain energiaa sisäänsä muutakin kuin alkoholia ja ruveta nukkumaan vaikka tässä. Ei siinä mitään, kun sit lähdet Joo, nukkumaan siellä sanotaan, että ei se ole selvää puheesta, Kimpan puheesta ja Jouni keskittyy pelaamisen mölyäänineen. Kommentteja ei lueta. No, en kyllä ole ihan vähän aikaa lukenut kommentteja tässä, mutta en mä nyt ole niin keskittynyt pelaamisenkaan. Joo, mutta hei, Joo. ihan sama. Anteeksi kaikille, ja kiitos kaikille. Eiks niin? Kiitos minunkin puolesta, jos täältä nyt saa mitään selvää. Kai sieltä jotain selvää saa. Joo, minä en ole monitoroinut lähetystä muuta kuin yhdessä vaiheessa kokeilin, kun joku valitti siitä. Ja sanoin, silloin totesin, että aika heikosti se sinne lähetykseen kuuluu. Mutta hei, tehdäänpä testejä lisää, Kimpe, ja tehdään tässä semmonen nautinnollinen ympäristö kaikille. Täytyy sanoa, että tää tuli niin äkkiä meillä taas tää idea tänään, että laitetaanpas sitten co-hosti siihen mukaan, niin emme kaikkea päässeet testaamaan, anteeksi siitä. Mutta hei, me tehtiin kuitenkin jotain uurtavaa tässä. Joo, ja aika pitkä lähetys tehtiin, vaikka mulla oli mielessä, että jos tunti tuossa siniteltäis. Niin. Niin, menihän tässä nyt hemmetti sitten, monelta me aloitettiin. En mä tiedä, mutta yli tunti meni. Meni yli 3 tuntia. Ehkä yli 3 tuntia. Mun puolesta kiitos kaikille. Minun puolesta myös kiitos kaikille. Ja vielä kerran mainostan. Peratus!
tulkaa tilaamaan Peratuskanava ja tulkaa myös Pera TV Facebook-ryhmään mukaan. Jees, kiitos. Jos teillä on liikaa tilattuja kanavia tällä hetkellä, niin tiputtakaa se Jonets 63 pois siitä ja tilatkaa se Peratus. Ei tosissaan, mutta... Niin saa ikinä tehdä. Mutta hei, mä häivyn tästä pois. Nyt. Hyvää yötä kaikille ja Jonetsi saa lukea iltasadun. Sopiko Jonetsi näin? Jonetsi lukee iltasadun. Joo, minä poistun. Kiitos ja näkemiin, kuulemiin. Helsinki päättää tähän. Kiitos Kimpe. No niin, vihdoinkin täällä keskenään päästään olemaan. Ja iltasatu pitäisi vielä teille lukea. Okei. Olipa kerran. Nämä ne sadut kaikki alkaa, niin kuin tiedätte, mutta en tiedä, että tuleeko tässä semmoinen satu, mikä auttaa teitä nukkumaan vai auttaako tämä teitä valvomaan. Teitä on niin paljon siellä kuuntelijoita eri ryhmissä, niin. Alkaa kuitenkin näin, että olipa kerran kuningas, jolla oli sen pituinen se, ja kuningatar oli läpeensä tyytyväinen.